tulossa, kun mä kuluttaan täällä. Summon. Haista paska. Haista sinä haasta. Juokse sinne, kun tässä on tapettavaa välissä. Tässä välissä kaikki kusella käy, hakee kaljan. Kaljaa? Kaljaa. Kaljaa. Muita aineita. Oli vittu, se oli summoni Jarpalle, kun sanoi, että kaljaa. Kaljaa. Ei koskaan päästä edes pullaan. Tai kaljaa vai? Otetaan vaan. Jumalauta. Mä oon allerginen sitten pähkinällä. Onko tässä pähkinä tässä ruuassa? Ei. Oo. Ei. Tulee paskat hausemalla haisee. Sillä pohjassa saattaa sisältää pähkinät. Joku kerkesi, että ennen mua. Ai. No mä näkin, että se vetää jo keksinen, jota voi vittu. Käte. No sekin. Hei, otetaanpa homokaapista. Mä auta. Ei, mä sä tuut jo. Aha. On villiä. Mitkä me aina? Villi hevosia saat. Ja vittu luistelu bossi ihan persestä tässä. Lemppari DJ. Mä tein jollain rangedillahan tää nyt on tietenkin. Älä kahdella epikki. Jumalauta! Bruising. Niillä ei äsken ollut luuttia, mutta nyt kun mä katson taakse, niin niillä oli luuttia, mitä vittu. Ei kato, mulla on sama. Wow. Sitten me ollaan challenge, mä heitän tähän. Let's go, Bob! Mä kliarata tää nyt tällä viikolla. Tai siis tänään. Vähän kuolen tänne. Saa nähdä jos... No Jarppe, meinkö se samaan mennä? Ihan justiin. Ei aivan justiin. Valitsin tota saatanaa. Lokerosta tuli. No mitä sieltä tuli? Mitä? Paskaa. Onks me muuten Diarnaa kolmat munamiestä? Diarnaa? Mä voin olla niinku tota... Kolmantena niihin neljä. Mä voin ottaa ne neljä. Mulla on takattanut tuota kuvaa vielä, minkä mä laitoin tuonne. Mihin sä oot laittanut, minkä sä oot laittanut, miksi sä oot laittanut? Toi chatti kanavalle. Se on vaan munamiehillä. Siis toi on se, mitä mä käskin toi kasirin viimeksi kattoo. Mä en tiedä, kattoo se just tota vai... Missä kanavalla? En mä saa käyttää tätä. On Tech te. Channels katti. Katti. Vittu. En mä osaa käyttää Discordia, mä vaan huuan sinne. Buldo valmis. Buldoa vailla. En oo. Buldoo. Mitä vittua okay. Nyt pullaa? Mä oon valmis. No nyt. Oh, sen voi pullaa tänne. Nice! Vähin pääreuna. Tierin palaa. Kalma hiroistua soimaan. Let's fucking go, boys. Ei vittu, mulla on talentit taas vittu päivä. No ei se mitään, eiköhän tää kaudu ilmankin. Tai siis... Ilman synnynnäistä talenttia. Hehehe. Keep fighting it, siis. Sitten sitä käyttää. Mennään näin mä vastaan. En mä tiedä. Mennään nyt johonkin. Ne on kumpaa suuntaan. Niin. No helvetti, nythän tuli. En kerro kumpaa. Asettaja mitä kaikki. Tulee ihan yllätyksenä aina. Jep. Vaihan taas hyppää tuonne puulia yli. Se on ihan okei. Okay. Oh,
me lähdettiin väärään. No, nyt tulee seinä. Seinä, seinä. Seinä. Rangrit, boss. Äkkiä bossi. Ota bossi. Oho! Ankkuri otti bossi. Oho. Mä otin varmaan ne... Mitä noi onkaan? Se on varmaan... Tää luulee tuossa. Eikö se oo one shotti? Aika lähellä mä menin. Vittu, kuka on seuraa tuolla? Okei, boss! Oi, mä tehtiin sen! Iso! Nice, vittu, pissi. Matka jatkuessa, tulkaa kaikki mukaan. Perrosille. Tarviiks Kasir tuon shieldi? Tarviiks kukaan tuota viittaa? Mä vaan nappaa sen. Mä tarviin viittikon käyttö. Tää on. Aika ton joo, siinä oli joo. No sitten, se olikin tuo. Ei tarvii. Joopa joo. Jätääks ennen bossia sellanen 10 sekunnin tauko, et kerkee vaihtaa sinkkutalentin? Juu, talentin verran voi pitää taukoa. Se on break timer. Eiku suoraan bossiin kuule. Tupla V pohjassa kuule. Trashissa. Mä voin resettaa sen sit. Äidit, trashin voi tappaa bossiin. Samaa tyyliin. Ankkuri näytti tänään meille, miten bossi resettaa tarvitsee. Mennään pullottaa kaikki kupeja ja sitten ainakin kuulemme taas käytetään. Jankuri huus vielä, I reset vittu, I saw you, ja sitten koko raini kuoli vittu. Asia meininki. Ei, mutta niinkin voi käydä. Voi. Mä näistä opitaan. Muuten Lanta koskaan kokeillut silleen, että ottais Eyes of the Beastin käyttöön ja sillä kävis resettaa, että toimiiks se? En. Ei vitsi, se on muuten aika hyvä idea. Ah niin, mäkin meillä pituu Eye of Kilrokilla vittu. Niinpä. True. Kuulostaa... Koska jos sillä ei voi tehdä sitä, niin vittu, sitähän sillä skillillä ei oikeesti tee tässä pelissä niinku yhtä. Ei sillä tee mitään. Mutta eiks... Kokeilla olisi ainakin se, että vois ees resettaa, sillä petillä on se pieni speed buffi. Niin... Eiks tuota... Munkilla onks sillä edelleen se vittu Zen Flight? Eihän silläkään tee hevon vittuakaan. Se oli joku, koska se oli joku glyffi joskus, milloin oli? Pandaria se. Joten nykyään. Ei oo enää. On se edelleen, mutta ei sitä voi käyttää täällä. Ei sitä tää mitään. Onko ollut epistelut?
Mitäs? Iso G. Vähän kiveä. Pikkut setä. Pitää enää 14 kerää noita. Kiviä. Kiviä. Meni kaikki Rausin hommat noihin vitu korttien tekemiseen, ja mä oon vähän köykänä. Joku teki pikku jäpyyli siihen. Oho, no niin! Lustaanko nää vaan? Joo, ankkuristi näyttää vielä miltä resetattu. Se käy johonkin soulstaan. Tarvii juosta. Laitan itteeni. Oma hyvänen paska. Mä laitan ankkuriin, kun ankkuri sanoi, että hän ei jaksa juosta. Tiedä, että paskat kuolee, niin tuota... Laitan itteeni. Niin. Ai mitä vittu toi knockback heitti mut alas. Hyvä päivä. Ei siellä oo mitään. Kato, siellä näkyy joku ruumi. No nythän mä voin vaihtaa talentit. Hieno. Tää oli vaan taktinen. Mä heitän tosta vaikka nugeet sille hieno soulstone. Oli varmasti hieno. Mä toivon, että se on hieno. Hetkinen, kuka on Nugetsi? Onks mä... Se on Nugetsi. On Nugetsi. Eiks se ole? Joku jääpä alkoi dikkaa Nugetsi. Vissi. Nuge. Jäkki, joka on kärsinyt flussasta jo 3 viikkoa, eikä vittu pysty edes puhu kunnolla. Se on vaan lauta, tää kyllä kypsyttää. Jos te jäätte sinne ylös, mä voin vetää... Mä jätän oven taakse, niin on... Joo, tuo on muuten hyvä. Mä jään tähän. Minähän en liiku, vai miten se meni? Minä en liiku, peri. Minä en liiku. Se ei oo pakko. Hienosti. Hienoa, melkein yks veikön itse. Lähellä oli. Vähän enemmän life leechiä, niin ois mennyt. Yllärille tulee kikkiä, kun ei oo valmiin. Kattokaa taas talentit. No vittu, nää talentit pukaa jotenkin niin vitusti aina. No joo, kattokaa, täältä tulee, eihän se bossikaan ees tuolla, pulltimeri vaan. Laita monen pulldauta sen. Laitetaan taas ekat 5 taas jonoa. Joo, ekat 5. Mä katon haisen niin pahalle, että... Se on ihan totta. No laitetaan noille Windhurin ruuppiin. Ui, joku. Nyt pitää 15 sekuntia silmiäkin nukahtas tähän. Ottakaa se hetki. Pidä auki. Ketä siellä muutaan, ketä sinne haluaa? Varmaan raviikseen. Olisi varmaan siihen kivasti vituttaan tilalle. Niin. No, siinä. Siinä on aika voitto. Mikä on kakkosluppi? No. Joo. Vähän välissä ajattelua vieläkin. Onko tässä nyt jotain gruupeja, mitä? Ei, kun laitaa on viikko. Kill boss take loot. Tapa bossi ennen kuin se tappaa sot. Ei. Tämä on se klassinen WoWin se latausruudun se neuvo. Remember if you are ever having hard time with a boss, just get his health to zero before yours. Jep. Tuli aseet täältä perkele. Mais. Okay. Ja tieripala. Nyt on toi kahden setin. Järkää, mieluisit tota sitten, älkää sinne vasemmalle puolelle. Mä niin vittu, tää on juu, ei mitään. Mä hyppin täält he pois. Ilmoitelkaa, kun ootte jotain saanut tehtyä. Joo. Yeah.
Pizza slice tulee ihan just. Roori. Jättäkää taas vähän sen tilo. Se oikealle. Pakko mahtaa 3 kerralla. Hei, arvatkaas mitä pojat? No. Sama. Mä vähän mietin, että jos pidettäis luokkariksi tonne Minnesota-hoitoihin. Kuulostaa aika hyvältä. Siinä nyt toinen podiasta 4. Otin 4. Tällään jälkikäteen. Ilmoitan. Delfiilejä vaan kehin. Oh shit. Täytyy lukea niin tonne oikealle. Lähtee taas palane. 5 sekuntia, niin palane. Kiitos, Buller. Ei mitään. Ensimmäinen on aina ilmanen. Kyllä. Tuleeks toista? Ei. Joo. Täällä kun alas vielä ennen seuraavaa päässä. Ehtää 3. Joo, mä tiedän. Vähän on noussut kyllä jo damage, kun menee nyt jo melkein alas. Ellei jopa menekin. On se vielä 50 sekuntia ennen seuraavaa. Jännäkö saa enemmän gearia, niin tulee damagea. Ei joo. Tai sitten jos mä arvelin, että saa buffia, niin tulee enemmän damagea. Hyvä pojat. Jee! Hei, intti staffi siistii. Muistakaa mainaa. No, mäkin joo, mietin, miks mä voin tota staffia niidää muka. Mikä vittu on illimited diamond? No niitä. 4 tonnia saa siitä. Meillä tehdään niitä isoja. Minkä rankin tuli? 2. Olis 3 on vielä tyyli 30 tonnia lisää. Niin siis mitä tuolla pystyy craftaan? No esimerkiksi meni tohon nekkiin. Joo. Niin mihin nekkiin? Tohon elementan larjattiin meni ainakin. Joo. Rohari. Täällä on vittu mun epikit. Jee! Rohari. Ruori! Jarppa, ruori! Yes! Nyt juostaa, saatana. Vituttaa toi vituttaan toiminta. Aina täällä pullailemassa. No, tässä on hyvä vetää single targetia taas. Sitten kun pitää koko ajan ravata edestakaan single targetia. Joo, otetaan sut vähän lisää. Saatiin hiilereitäkin. Joo, tällä single targetilla. Meikä tykittää, no hätä. Mä heitän leech sinne kehin. Mitä löydetään? Vedetään vaan uudestaan lustilla. Lustilla vaan. Ja se otetaan vaan bossi. Jossain vaiheessa tulee ole helvetin, vaikka vampire tulee tänne ja sä huomaat, että me ollaan Broodkeeperille, eikä pääsin jemekseen.
Ette te laita kallu. Lust. Ei kukaan laittanut kallu. Hei sitä lustia. Mä ootin kans, et joku laittaa. Mä en haluu. On tässä kuitenkin kaks samaania yks hunnun kanssa. Joo, eikä hunttereillakaan, ei ainakaan mulla. Se on ihan sama, vaikka joka ikinen painaa sitä näppäin. Oi jos silloin lähti. Nyt oli kun ne on love. No ihan se on. Se on hyvä sentään käyttää. Yleisön tyytöstä. Tää oli mun mielestä ihan hauska näin. Tää oli. Tää oli vittu tänkö. Y saatana vittu kuolin. Kasir! Oh, joku quest. No mä en ostan sun mennä. Mä otan käytävälis. Utsus gracias. Grazie mille. Tää on ihan vitun bänkä tää single targetti tähän näin. Eko? Oh. Mäkin teen single targetti. Mä ei ensimmäistäkään AOEa pilit ytellä. Niin mäkin teen. Hyvä. Kuolee ainakin se oma targetti aina. Se on se mikä katkas. Oh, ainoa vaan, mä siihenkään kyllä laita yhtään mitään. Nostoja. Massaressi. Nää, vilautaks vähän bandiin tai kuoletko pois? Tok tok! Kannattaako tässä pelaa single targettiin vai AOE? Siis mä oon tässä ainakin käyttänyt. Niin. No siis sehän on niinku, että jos sä haluut vaan hyvän tänne. Varkaan bretti tulee hassusti. Mikä se on? Parse vai? Niin, sittenhän sä otat... Tottitu. No kun mä en tiedä, vaikuttaako parseihin ollenkaan, kun sä tapaat näitä vikkusia. Kyllä, äidit vaikuttaa tomakia, siihen. Tomakia, kyllä, kyllä. No kun ei kaikissa bossissa aina ei noin vaikuta kaikki. Mut sit taas, että jos sä otat sinkkutarketin, sä voit periaatteessa tappaa tän bossin ennen kuin se ees ottaa sen tikan feissi. Niin, niin. Se sinkku on paljon parempi tässä. Ainahan kaikissa singletarketin aina parempi tänne tässä. Se voi vaihtaa. Kyllä mä sanon, että single on parempi. Kyllä ne pikkuhamikset kuolee siellä, kun mä haisen niin pahalle, mutta... että... niin, ja sehän on hyvä niitä kans, kata... Jos joku niinku menee siihen vitu... Kukuun niin. Niin niin niillä voi sit rikkoa sinne. Niin. Joo. Onko täällä... Avataan kaikki buffit. Vedetään vaan hauskaa. Pitää opetella kuitenkin pelaa tätä vielä niin paljon. Heti vaan bullia. Kun mahdollista. Battle show. Saa ihan kohta. Tää kun kaiken mahdollisin. Mut kun lähtee 20 vuotta vuosta. Se avaa ääntä. Sä ootte vielä noikin. Mä oon vaan buffiin varteen. No otan äädit. Pullitimer. Kullitimer, let's go. Ei, sä olit sinä, en minä. En ollu. Pullikellot. Ei mitä vittuu, mulla on väärät vittu pildit. No, mitä? Mennäänkö? Mennäänkö? Joo, mennään vaan, mennään. Ihan sama. Se ei vaihtelukkaan talenteen, vaikka se vittu meni läpi se kästi juttu. Se joskus tökkee silleen se. Joo. Eikö, kyllä se vaihto, mutta... Pintit jäi. Jumalauta. Joo, napit meni. Napit jäi vääräksi. Se on vitu kiva. Se on kiva. Auki vaan. Kiitti näistä. Mistähän mä löydän vittu? Vittu mäkin joudun talenttipuusta, voi vittu. Toi verkkoja tähän keskelle. Siit tulee pulli. Pulli pitäis tulla. Ja sitten eteenpäin sen pulla. Jälkeen. Tervetuloa. Tai mitse. Mä sä otit vielä yhdessäkin. Tulee muuten bulldogit ihan just. 3-4-3-3-2-1. Jep. No. Vähän on huono matematiikassa. En mä tiedä vaikuttaako matematiikka siihen, että saa katsoa kelloa, mutta missä? On. Trust me. Trust me, bro. Hädi tulee. Tää niinku lähde, ei oo sata laikun tähän trust me, bro. Hädi tulee 2 sekuntia. Siinä se on.
Ai vittu, kuuluu niukasta. Pulta halus ottaa siitä. Mun piti käynnistää mun kuulokkeet uudelleen tosiaan, niin meni vähän. No vaan. Pullo. Pullo. Minun muuta vähän liian etuajassa. Mentiin vähän etuajassa, joo. Ei. He oli mennyt jostain aukki. Hehe. Päin bulli. Ääri 15 sekka. Mitä enää hyppääkään se jossain missä vaiheessa? Oliko se 20 pinnaa vai mitä se? Vai 5 pinnaa? 5 pinnaa se missä. Niin 5 pinnaa se on. Ääri tossa. Mitä ottaa preetsä ennen kuin on? Tulee pulli kans ihan yksi. Sun käteen ettei pysty lyömään tohon. Mitä vittua? No siinä on tommonen paha jekkupaikka, se lähtee hyndään vaan siitä. Pääses mä vittu tästä pois. Et. Pääsä. Jos sä, oliks se webeissä vai missä? Mitä vittua? Mä tipuun tonne kivien alle. Mulla itse asiassa on käynyt Uulut. Kerran kanssa sama, että mä tipuin sinne alle. Vittu, joku lakaa tossa menemään. Jep, Antteri vetää. Aatu Antti. Varppailee vähän ympäriin. Mut teleporttais kävelee nyt. Aina on yksi. Tää on kyllä vikafeissi järsittävä, kun pitäis summoin. Jep, kauhean järsittävä. Kuinka sä oot legit täältä? Mulla on noin. Oh, avoidaan se prokan. Leksit. Vittoko mun mössö ja ämpärikoron tuossa, niin no path available. Vittu koirat, saatana. No vois sanoa ämpärille tolleen. Voin sanoa, mä oon kasvattanut sen romuliasta asti. Onks Prio nyt sillä se, et kenelle tieriä vielä, niin... No. Mulle tosta tulis nelospiis. Mitä muuta? Siinä tuli kaks, niin ei sit tullut kaks niitä samoja. Ei. Ei. Ketä se katunkaan jakaa niitä? No se on lantapöllöriä sä edelleen. Mä sain just neljäs biis. Niin, juu. Mä sain Greedinä Warlock Demon Hunter Death Knight. No kun ei me tarvita. Hei, anna mulle se, mä voin tehdä sitä ton Gemi. Ei Gemi. Oottakaapa, pitääkö tässä laittaa AOE? No se meni. Missä sä oot? Loppia. Ois vaan pelkästään. En mä tiedä. Kohta oikeesti kannattaa vetää jotain splittejä, kun alkaa noi vitun tierpaat lähtee niinku olemattomille teille. Eikä nää tarvitse niitä kohtaa enää näillä maineilla. Ai jaa, onko näin? No. Kyllä mulla on kello. Joo, se on vaan kato, että jos putua väärään tieri, niin siinä käy näin. Niin, mutta varsinkin meidän tieriä, niin... No menkää olet... vittuu! Ei vaan olisi jotain, joku altti vaikka... Noukkimaan niitä vaikka tai jotain. Tuu tälleen jollain varrulla sitten. Okei, okay, mulla palasi jotain. Ai saatan. Ei mulla on varrua muuten. Ei, ei oo varru. Mikä mun jengissä on? Munkki. Ei oo munkkejakaan. Mitä tässä nyt kävi? En osaa sanoa. Tippuu vasemmalta ja oikeat. Ei siinä. No. Mä antoin vituu tähän soulusta on. Reenata. Viper recovery, jos on. Sellain late lusti vielä tähän näin.
Hei! Mikä nyt on kaunsilla seuraavaksi, eikö? Ei, ei kun Kuroki. Ei Kuroki, vittu. Kuroki. Mä tanssin näitä vittu. Oliko tuossa nyt joku semmonen tauko, että kaikki lähti afkiin vai... Lähtikö kaikki vaan afkiin? Ei. Kuoli. No. Sieltä tuli kuolemaan. Ihan vituttaa nousee. Mä en ollut edes paikan päällä, niin mä katselin, että siellä puoli jengiä kuollut. Oli hyvä CR siihen mobien keskellä. Jee. Yeah. Mä ajattelin, että sä otat sen kesken sen fightin siitä, mutta... Oon, no, en mä ollut täällä, kun mä en kuollut. No. Muutas hunujako, eikö se ollut druidi ja make? Joo. No. Make vois kyllä olla puffin puolesta. No arvaan vaan, että tulee ottaa meidän tieriä taas. Aalo? Jaha. Kuka? Kuulen kyllä. Lanta ja minä varmaan molemmat. Puhut äänellä, jonka kuulen. Mulla on tierihanskat, mä en tarvitse. Joo, mä katoin kanssa, mutta... Siellä oli, nyt tulee heroikki ja meillä molemmilla, kaikilla on tässä lootipoolissa, mutta se olisi item level uppia. Aa, niin justiis, joo. Ei ole tarpeen puolesta niinku. Kullia. Joo. No niin. En mä vaan haluaisi shoulderittaa chestiä, se että saa nelisettarin, niin se olisi niinku... Mikä... Tietenkin mieluummin shoulderit, mutta ei toi ihan... Meidän bossilta vielä ainakaan ilman prokea tullut. Ei ihan vielä. Kai se kohta. Kyllä mä uskoisin, että me tiedän saa. Juu. Saadaan muutama pulli sinne, niin... Meillä on vähän enemmän porukaakin tällä kertaa. Ei oo. Meillä oli vähän pulaa viimeksi jengissä siellä. Saan perä. Se varmaan nukkuu. Vetä nuo OD-t jossain. Mä olin just sanossa samassa. Moodi OD-t. Hyi, ei saa tommosesta vitsailla. Ei kyllä saiskaan, on se vähän... Mutta vähän saa, mutta ei kuitenkaan. Aloitakseen no, OD-t. Ei se mitään raidille kuitenkin tulla. Kyllä se on ihan haipeis, että tulee heroikki ainakin tähän alkuun. No, että tulee tyytyväisenä takaisin, kun alku on vedetty jo. Mä en luule, että se on realmina. Onks meillä joku tauko vai reset? Reset. Ai niin. No mä syön tässä. No resettäkää vaan. Oh. Jai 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 jai, vittu se löi oikeesti. Se muuten löi. Hei paskat kun... Hyvin jäi vielä HP:tä. Oli, mulla ainakin 10 kiloa. Pippu listuu pimeydessä. Darknessissa. Mikäs tässä Kurokissa nyt oli HC-juttu sieltä? Eartissa tulee Eartissa tuli se healing absorbi. Sähkössä tuli ne hommat tota, missä kolme pelaajaa se saa sen dotin niitten ympärillä, ne joutuu lähteä vittuun vaan ja... Ai niin, sinne ei saanut soukkaa sillä dotilla ja... Tuleessa ei tuu vissiin mitään muuta eroa, että niitä saattaa tulla enemmän niitä magma pooleja ja... Joo. Jäässä tuli ne tota, pallot siitä bossista eri. Bank. Muuten se oli se sama. Ja siellä trinkettiä. Mulle chesti. Oh. Tiedit chesti. Jollun reikä vaan. Oho. Mä sain just ton chestin valtista. Mä voin ottaa ton tykin tuot vaikka niin. Se on ihan otei. Kenen tyki sä otat? Tommosen. En tiedä. Kuka nyt haluaa antaakaan, niin... Onko talentit vaihdettu? Oh. Kuldoo. Tolla. Kato vielä. Läpi oh, kerran. Väärä. Se on hyvä. Me tällä vaihdettiin. Tällä mennään. Yeah.
Ringi. Vitussa mulla soi sun korvissa jotain vitun. Mä en tiedä, mut mun joku näppäinyhdistelmä sammuttaa Spotify, vittu mua ärsyttää se yli kai. Ja vitun Mikael Gabri. Akkaa kuulostaa pois. Ruvetaan pullaa tota selkää päin ja. Kyllä toi läissy niinku pikkasen nois tosta nelosbiisistä vittu. Oh, mä sain vähän saakkaan tosta. Nää menee vaan pois groupista. Ja myös toisten saa tuota mahdollista. Täällä on se haukit. Täällä on kauemmin vielä. Saanko mä turtille tänään yksi? Joo joo. Kokeilla. Joo joo. Lyssäkin teleporttaile. Joo. Mitä vittua? Serla ylös. Mä en osta. Ei nyt mä oon kahden lähellä. Jäi. Äidin face tulee ihan just. Hei, sori. Vittu, mä eikä nukku vaan, jos mä en nukku päikkärin pommiin. Me arttii eka eiks niin. Joo. Nää vaan vittuu. Joo. Siinä mahtuu Verne vain niitä. Juu, meil on pulli just menossa. Aika kättä kahvi. Poista mennä. Pois vaan kaupista. Oh, nyt mä kävin vähän levittää syöpää tohon meidän matka. Se on ihan okei. Okay. Ei, raviksi ei saada pitkään aikaa vielä ylös. Ai se katos se syöpä ton tuhua. Ei viippu. Ei että mä juon tällä kaljaa, ei kotona pysy herrillä. Viekää se on lukuttu. Ei viime yön nukui joku 2 tuntia. Kivaa juttu. Monta kertaa se tulee tohon vituttaa? Tulee olemaan vaan. Se ei tykkää selkeästi vituttaa sitä. Sitäkin vituttaa jo. Sit vaan range pysyy taas kasassa ja. Mierro maahan. Tulee juoksu. Nyt tulee juoksu. Mutta kun ei näe mitään tuohon keskellä. Myös CR. Ennäkö tuonne seuraavaan? Mennään vaan. Alkaa hittaa. Saa vituuttaa kohta. Ai saatana. Vakaa. Kiitos. Meillä on 2 IDRH rusina ja tuot hikoille. Tuota nyt sattuu. Meillä on 13 sekuntia battleressi. Se menee. Laita shoutin nyt. Otetaan nyt. Saukit, viekä taverista tuonne menee ja tuonne rank. Renka. Joo. Watch out!
vittu mä jään tohon paskaan. On suoraan naama. Joo, mistäs vitosta se tuli? Vittu se kerks. Perkele. 3 pinnaa. Ei se voi tappaa sinne. Vittu kun kuuloket sammuu ihan koko ajan taas. Lattaa poika, lattaa. No kun mä koitan lattaa, näin tykkää sitä jos lataa samaan aikaan, kun ne on nolla-akku. Prostiakaan. No, mulla on ihan sama se. Ei niinku mitenkään tykkää, mä en tiedä mikä siinä. Se vie Butleressi. Ei, käytetty jo. No. Joo, jos näistä selvitään, niin se on siinä vaan. Tepsiä vaan vittuna, että... Sisään vaan. Kaikki defut sisään ja hiilit kehi. Joo. Kato tulta tossa maassa kans. Sisälle taas. Kyllä saatiin se tapettu. No. Beautiful. Sit vielä tää ja... Nuke boss. Tää nyt jotenkin todella tylsää. Näin se vaan tohon EA-kakkiin, ihan sama. Tuntuu ihan robotilta. Mä ei tee oikein mitään. Niin. Ei saa paikallaan vaan sain. Hyvä meidän tiimi! Nyt mulle toi testi, Pieri, vittu. Mitä? Miks täällä on 2 luuttia taas? Jep. Ressiä. Mitä on pojat tehny? Shamanille uskovat statsit. Ato chesti. Ei vaan meinaa risteen, kun toi jos idem level uppii. Onks noi teille jotain business statsia? Ei, mä niiden sen vahingossa. Onko näillä jotain uni... Onko näillä... Kun toi on idem level uppia. Onko näillä jotain unikuja-droppia, mikä niinku periaatteessa veissä, jos sillä äijällä on tai niillä on joku unikuja? Ja... Vieri, Prio. Onko semmonen mahdollista? Ei tollu. No Riste tos mulle kyllä bissiä, mutta tarviiks joku niitä enemmän kuin minä? Ei tollu Kurokilla oo kyllä. Kata luuteesta täältä. Mikäs bossi oli nyt seuraava? Brimalga. Se on nyt Councili. Okei, elikkä talentit vai. Mut onks joku niin nörtti, että osaa kertoa, minkä takia mulla menee vittu yhtäkkiä Spotify kiinni vittu? Se on Discordi mun mielestä. Onko näin? Oh. Toi sama bugi oli... Ei mulla mitään ongelmaa. Ei mulla ennen ollut, mut ei nyt jo, se yhtäkkiä ei jo, vittu. Siis mullakin kiinni. Joskus oli tommonen, mut se on vissiin Discordin kautta jotain ääniasetuksia. Ei jumalauta. En muista mikä homma se oli, mut ei sekään oo kauaa kestänyt mulla. Siis ei se sammuta, kun se, eikö se vaan katkaise sen kappaleen, niinku pistää se paussille vaan? Juu. Ihan jatkuvasti. Vittu mikä, no tuli vristit ainakin sen. Vitun tiedä. Joka vittu posti, kun tippuu noit tiedit, niin vittu ne menee aina jo. Montako palaa kalmalla? Ei varmaan yhtä. En tiedä, en ois kattu. Ois, ei mitään. Ja en tarvii mitään tiedipaloja sitten, että... No meni jo. Jees. No, lössi puree hammasta vaan. Ensi viikolla on. Se ottaa normaalista se. Ei saa. Mä näin oikeesti normaali, ne meni saatana muihin pitu. Ei roikin, mytikistä sitten. Niin, mytikistä otetaan sitten. LFRstä. LFR on kova. Se on vaan vaikeampi kuin se normi. Niin joo.
Menis noin fristitkin vittu mun saatana, mä voitin näin meni postilaatikkoon. Wingin jälkeisen savukettaan. Ootko tulee postilaatikkolla toi liian? Joo, vedetään vaan joku savukepreikkiä, niin kausi liian sen ollaan. Joo, otetaan siihen se 5 minuutin. Se on tasan breikki käytännössä. Saadaan Amprikin mukaan. Ei munaa pois suusta kesken pulle. Kenen suusta? No en minä siitä tiiä. Kuulostaa siltä, että piipuu suusta. Piipuu suusta, niin ihan... Lasketaan. No okei. Kenen muna? Se on mulla on dildo. Kananmuna sillä oli vaan suussa. Naapuri Pekka kyllä koitti vikitellä, mutta... Ei se oli taas. Joo. No, miksei... Ei lämmenny. Mä sanoin, kun se tuli liian myöhään tohon noin, niin... Vai tuliks sä liian myöhään? Eikö se tuli, kato, kun just kun raidi alkoi, niin naapuri Pekka tuli tohon, että... Vois mä... Oliko se siis... Saravon Pekka? Ei, kun se on naapuri Pekka. Aa. No se on ihan paska Pekka sitten. Ei se on Pekka naapuri. Ja lyssi tontissa taas. Vittu mä yritin kattoo tosta postilaatikosta, vittu sielläkään nää nyt pistää. Mitä helvettiä? Mä luottaa sut! Mä luottaa sut! Eiks sä pystyny luottaa? Mulla jäi... Meidän bossi. Bossi. Muuten siin kestää 6 vuotta ennen tulee. Mä asut... Tota summona tai jossain et kattoo sitä. Aha! Joo, meillä on sit breikkikin täs. Niin, no kävele sitten. Saatana. Joo, mä en juo. Tähän on kivassa paikka. Eiks vaan? Siellä kiven takana piilossa. Nurkka. Olisiko sen... Paras nurkka. Seuraavaa nurkkaa. Nice, krattis. Eee, kuka lössi sai sieltä? Koko ajan pitää päivä. Oli se botti. Joo, joo. Voe tuli sieltä. Eikö se kilpailu ja barbet shotti? Teetäänkö me tehdään lusti näihin? Lustia, lustia. Kunhan nyt johonkin pressiin laittaa matkan vörellä bossiin aina. Sitten ankkuri voi resettää sen meitä. Se oli yllättävän teho, että onko se resettäisi paljon nopeammin, ketä olet lähtenyt juomaan. Siis se on aivan totta. Olen siis ihan kalliimpi mutta. Mahtoiko sinne messiin nyt? Sori tosiaan. Joo. Meillä on tauko justiisen, niin... Onko täällä? Vittuko se... Tapetaan ne mobit vielä tossa noin. Söin pizzaa ja tota, sitten meni katsoa sohvalle podcastia ja sitten pistin herätyskelloa 6:10. Vastoon sohvalle podcastia. Podcastia tuijotit sen ruutin. Ei kun siis sinähän... Tuijotit sitä timeria. Tässä Danny Brown podcastissa on kaikkia kontenttia, kun se puhuttaa. Niin, niin siis... Visuaalista. Niin, niin. Söin pizzaa ja sitten meni... No, no tämä joku... kerran voi soukkata. Niin, meni meni makkuille, sitten kun se kello saa, niin mä vaan vittu 2 vuodesta. Ui, rapid metal. Siinä se makkuille. Varpedi. Your faces will be frozen in horror forever. Mikä bossi tiputtaa tierihanska? Naapurin Pekan. No hei, mitä tää tippuu? Tää tappanut sitä hämähäkkibussia. Joo. Voi vittu, siltä olisi tippunut just meidän 4. Mä en nukkunut vittu sen. Ei, ei. Mulla... Mutta just... tuli just se pala, mitä kukaan ei tarvinnut. Ei, eikä tullut. Tuli, tuli. Hetkinen, mun... Sorry, bra. Ei vaan, tuli se meidän tota tie. Niin joo, piippu. Mun pitää todeta. Tämä jokee. Jokee. Vähän jokee. Jokee pappaa. Tulee oikee paha mieli, kun nukahtaa vähäksi. Joka mä näin juonan seuraavalla kerralla painajaisia. Niin. Tietää sitten ensi viikolla, ettei... Ensi viikolla se pössyttelee niin paljon heti aamusta.
Nyt on kyllä aivan pakko. Niitä on yksi. Nyt on yksi. Yksi on mun on aivan pakko mennä nyt jo paskalle, ai saatana. Paskalle? Niin teidän varmaan. Eikö sulla ole semmoista vessanpönttöä siinä? Tää voi summana varmaan sitten sinne. Joo. Vai voidaanko? Okei, ehkä neljä, jos me mennään tavolle ja toi nyt paskalle. Eli... No, siinä kyllä me keretään sitten sinne. No niin, tuolla on projektaa. En tiedä, mikä tää laitetaan. Mutta tää on ehkä kauan kakkaamisessa kestää herran. Niin, mä kerkin käy polttaa itseltä aivan tähän nalkkiin. Joo, kuulostaa ihan vitu hyvälle. No mitä vittua, sitä olisi kaikista parasta hiirata, kun katsoo maahan, että sä seisot missään, sitten katsot välillä katsot omia HP-tä, sitten katsot taas maahan, sitten katsot taas HP-tä. Aina kuuluu tuo ääni, tuo ding, sitten pitää vähän ajan päästä katsoa, että et on missään paskassa ylös. Joo, joo, oikein. Terve. Terve. Onko mä alue vai Fanta? Miksei molemmat? Ei, jompikumpi. Sama lasi kumpi. Fanuulean. Just se. Fantyks olut mun kunniaksi. Olut.
Joo, mulla oli ollut käes, mä en tiedä, että kaikki sanoo tätä olut, niin mä otin sen valmiiksi. Kylläkin on tässä. Mutta onhan se kohtelista kysyä lupa ensin. Niin. Hunajalaageri. Oli kyllä semmonen. Ei kyllä, mulla on ihan tämmönen klassinen käkkäräpää, kunnioitettu sotasankari. Niin se lahe erikoinen. Juu. Mut se on ihan ok. Jep, päätin ite nyt testaa. Ei siinä niinku ihan hirveesti tuu se esille se. Ei. En mä erotais täältä vittu mitään hunoja. Mä oon just vittu misklikkasin ja flaskasin itse, niin ne onneks tuli sun. Joo, niin on. En tiedä vaan minkä expansioni flaski sulla oikein on. Varmaan. Joku flaski kuitenkin. Paljon siitä saa sitä... ...reulioissa taas vaan. On sillä joku Intellect Increased by 60. Tämä on joku vanha. Sattelöyty. Creator Flask of Endless Fathoms. Eppo! Ala! Sä oot siellä. Onks sä paikalla? Oh. Pitää kattoo tota, että... Eiku niin pitää laittaa. Että vielä. Mitä toi tekee toi. Miks toi tekee noin? On tässä nopee talentit kuntoon kans. Juu, kaikki kattoo talentit. Taas, hyvin asiat. Voiko se mukaan olla toi vitu Discordi, mikä sen sulkee? Siis se no, mun mielestä se on Discord. Ei kun pause, muuten se tulee, menee pauselle se mun musiikki. Niin, niin nimenomaan tiedän. Mulla on ollut sama joskus. Ja muijas vittu, sillä on sama Discord, ei kun toi vittu Spotify, niin se ottaa siellä aina pauselle. Joo, nauraa sillä muiden muijien kanssa vittu räkäisee. Joo, kannattaa katsoa, ettei ole mikään toinen akkontti missään. Joo, olet puhelimessa, mutta... Kyllä se pitäisi olla päällä siitä. No, Pekka, että sun pitää asentaa käyttöjärjestelmä uudestaan, niin sit se lähtee toimimaan. No, mä alan nyt asentaa. Juu. Venataan sulla sitten. Serlahe. Sul puuttuu housu enskot. Mulla puuttuu kaikki. Kokeilas vähän tällaista buildia. Ja mulla on ringissä ja sitten mulla on laukissa ja sitten mulla on chestissä. Ja sitten mulla on noissa fristeissä ja asseissa, mutta ei missään mikä on alle 390. Joo, pystyn vaihtamaan talentit vasta 1.5 minuutin päästä. Minkä takia? No koska mulla on cooldown on. Ei. Cooldowni? Resettaatko? Resetti. Onko joku... Enchanttaa tai vo... miten... Miks mikä... meidän pitäis aha. Resettää, kun... No nyt mä pystyn laittamaan Inestana noi talentit. Tuohon on Hedy, mikä Enchantti se on? Eikä Hedy oo ennon pitkään. Ei oo mitään Enchantti. Joo. Mitähän mä saan leksiä täältä? Mulla on ainakin Intellect... Mulla on Intellect Enchantti jälkeihin ainakin. Ne on auttaa vitusti. Mä tarvitsen. Joo, sä tarvitset katso sitä. Mä tarvitsen ainakin. Hunut tarvii aina intellektiä. No vittu on niin tyhmiä, saatana. Ainakin pukeis kaikki tarvis. Onks kellään chesti enchantti? Mä oon unohtanut sen nähtävästi. Ei, meinasin ostaa 2, kun kävin just laittamassa sen radion. Niin se vittu ois pitänyt ostaa tuo. Niin. Vittu kun on niin sekainen reppu. Saat olla kiltapankis, katsotaas, kurketaas. Sit. Mitäs täällä on? No täällä on 2. Tämmönen paska. Se on ihan hyvä. Kuka halus? Marokki. Miks sä jotain chestien santteja mullakin? Juu, kaikille vittu. Kiitos. Mulla on tossa tuo Waking Stats, mutta ei kato ihan. Se on just se. Joo, se on hyvä. Se on kaikille. Se on se. Assess on Burning Brit. Kukaan muu ei tarvita. Joo. Onks kaikki valmiina? Nyt. Juu. Täällä on ruoka tietenkin, jos on... Kuka ottaa ekana ton... Mä heitän Stormlash. Aa, jo.
Mä nakkaan Dathean tuota Ruptin, niin se juoksee Bostonille. Tuota noin. Mulle sitten niitä takuja kans vähän, että... Mä tänyt tämän meidän kanssa. Mä oon kerran. Hah? Kerran oon vetänyt tämän. Joo, sä saat se sinisen markin sun ympärillä ja lähe. Tankki ottaa eka Dathea? Kasirot. No niin, sininen markki, niin mitä? Niin, se viedään sieltä se... Ja tolppii. Niin, ja pillareiden taakse ja sitten Älkää tuplasoukat, kun me teemme ja sitten... Joo, no niin, taas se. Tulee jäätä, niin paikalla. Tulee ja bla bla bla. Joo. Just näin. Kyllä sä selvii sit tappelun aika. Ja kattokaa, mä olen pieni lapsi! Hienoa. Tää mustia vaan. Joo, tota vähän. Ori kapu. Ei mitään. Saanko sen potkit tuota? Nois. Soukit. Kaikki muistaa soukkaa. Ei oo yhtään pilaria sitten. Mulla ei oo uudestaan. Käytää dippaa tulessa kerran. Vataan nakkia. Tää on ostelena mainita, mutta ihan hyvä. Jääs tulla soukit ja markit. Ei mitään. Tulee markit. Ui jumala, ootko meni hienosti. Meni. Tää on vieläkin se LFR-fiilis päällä mulla tässä. Se on ihan okei. Soukit niin muistakaa niinku soukkaa. Vittu kun on täällä piilus. Oho. Ei, tämä on tosi oikein. Tulee Marit taas. Ui, sori. Pitäis tulla soukit vielä. Ihan jos. Näin mä ei tuu. Tulee uudet markit. Joo, aika myöhä. Soukki. Tulee ne markit. Ah, sori. Ups. Voi vittu. Nyt tuli sitten. No. Ei vittu. Lag. Ah, mä luulin, että mä kuolin. Mulla on läräsiä vitusta. Joo, se on kun täällä reunassa käväs, niin vittu. Ihan hirveä lagi tuli. Jep. Tippi. Viides. Akki. Mä kävin hakkeen, mutta mitä vittu? Sitä ei saa ihan heti alkuun. Joo. Thank you. Onko se niinku se joku muu? Nelosessa riittää. Mete, accept, soukkia. Ei koitin täältä välistä tulla. Ei tupla soukkeja. Painoin vahingossa F, vittu tää vaihtaa tuo pindi. Mulla on tuo vittu vertaan embrace F's. Mä oon pitänyt pintit aina vaan samoissa paikkoissa. Niin onkin, mä siis oon pitänyt joo kyllä, mutta tota, kun tää on liian lähellä tota D-tä, kun vaihtaa liikkua ja painaa vahingossa sitten vittu läskisormille ja F-ille. Mä siellä kuolee ihan just, nyt kuolee ensimmäinen. Joo. No. Nyt tää menee. No. Player Pathin kautta kliivatkaa ne sit lähellä. Nois. Ei. Toinen yks.
Mä menen tiimiin! Mä vaan tähän. Ai jättää, et heillä klappi sieltä. Toi olis kyllä sulle hyvä. Eiks toi pissi? Hei mä tarvii vittu kans. Mä aika tarvitsen trinkit, mä joo niitä kans. No se menee mullakin off spekkiin. Mulla on röleä se. Mä niin, että mä saan päästä tohon bossille muutenkin ottaa tukea. Kere vaan ulti tohon. Sitten takas tosta noin. Ei muuta kuin eteenpäin sano mummo lumeessa, kun on valmiita. Vittu, mä sain kriidille. Mä tuon voi. Mä annan se monen mulle muuten, se on mulle uppia. Elikkä mullahan nyt on heroikasta. Joo. Rare. Eiku, normaalista. Kattokaa, nyt pitäis olla achievementti. No niin, katotaas miten sitä menee. Mä rakkaan, kun niin ei tuu vittu, mä oon tunkkana. Hei, tuota noin. Tää trinuu. Mä ehkä voi antaa tätä, jos joku tarvii. No me kyllä sen ottaa mielellään, jos se sit kukaan muu tarvii. No kun mulla on siitä, kun mä katsoin vittu tyhjyllä tota toista trinua, niin siis mulla on jo tuo, mutta pienemmällä ilvellä. Mä luulin, että mä olisin sanonut, että vaihdettua mun toisen trinun. Eikös toi oo lössi sun pistrinkin? Oh. Niin, no mä annan sen. Koska ei se, mulla on vaan, nousis iideveli vaan vähän sellaista, tai saa, mun pitäis vaihtaa toi sininen trinketti vittu, kun mulla, en mä pysty tulla. Mulla on sininen toinen trinu, ja toinen on tota, mä sanon, onko se valttiboksista saanut tän, tai semmoista on vitu, tai valkkiboksi, paljon. Vittu, mä en tiedä mitä järjestämäpää, kun vitu knockbacki osaa tässä vitu. Sitten kun kärkee, niin mä treiraan sun. Juu, thanks. Eiku tiedä ärsyttävämpää. Mosat, millä on outo hitbox. Mä muistan, että siinä on se timeri, että ei unoheta treidu tästä. Niin, se on kaksi tuntia. Niin, meinaatko, että semmonen mobi, jolla hitbox on ehkä munankärjen kokoinen, että se mobi on semmonen rasaketin kokoinen. Joo, ja sit... Jos se mosa on semmonen... Joka tykkää tota... Hiippailla ympyrää, koska se hitbox on niin paskain. Hiippailee ympyrää sun ympärilläsi. Ja siis... Pankkina se on ärsyttävä. Sit se saattaa hiippailla ympyrää ja sitten mennäänkin yhtäkkiä selkään ja... Sitten lähtee niinku kliivi, joka osuu jonkun damaan. Siinä varmaan haluu taas yksi hiilata toisen puolen, niin jätetään joku kolmas tonne alas koko ajan. Me menettiin viimeksikin neljällä ja tota, siinä hoiti yksin toisen puolen. Tää on nyt tota nerfattu se paskadamake. Vituttaa voi jäädä alas. Onko vai? Joo, se Thunderbolt. Just se mihin mä delasin, mut bensit asian näkii. Jaa niin joo, nyt mä muistan, että tää oli vissi joku roadblocki. Pitäis kokeilla, että mä jäisin vaikka alas kans mökeen. Mulla oli silloin siis 371 iileveli, nyt mulla on kuitenkin 389.7. Vai tuuks mäkin ylös? Mulle käy molemmat. Vittu, mulla ei näy ne vitun groupit tässä, mun pitää laittaa tuon vuhdon päälle. Ei kun paina oota ja sitten rain. No joo, mut se, että kun mä haluan sitten näkyis koko ajan hiiruna tossa niinku... Mulla näkyy kyllä tossa näissä frameissa. No, et nyt vaihda sitä uujita, kun painat vaan siitä poosta. Niin. Nyt mennään sille mitä on, niin. Ei mun oo sitä pinnin. Lähtee vaan 9 sekoiluks taas vaihtajaksi. Ei lähe, kun mä laitan pois. Eikö mä laitan siis vuhdon päälle sen hilpotin. Et nyt laita sitä päälle. Reload UI. Mä tarvitsen painaa näkyä ja painaa reload UI. Mitä vittu oli se? Minä laittelen täällä näin nyt gruppeja. Mä katon vähän, millaista cleavea me saadaan tonne aikaiseksi. No niin, nyt se on mun. I will not fail. Joo. Kasiria Seerola. Pituuttaa... Menee. Tää on kakkonen, nelonen, ykkönen ja kolmonen. Voidaan koittaa kyllä kaikki mennä tonne noin, tai... Mennäänkö... Koitetaanko, että täällä on pari äijää vaan tykittämässä datheja?
Voi jo kokeilla sit. Mä voisin jäädä tänne alas mökin. Niin. Joo, voidaan kokeilla vaikka eka kerta. Katotaan, jos ne on kerran, kerran nerfattu niin paljon ne siellä, niin vittu onko me sinne sitten koko porukkaa välttämättä tarvitaan, niin katotaan. No ei lii, no ei liiden heloja silleen joo, niin se on se... Niin, mutta sitä omaakin tulee mitulla. Olemaan paljon pienemmin. Eli mä menen ekana ylös. Mä katon vielä näitä. Vittu kun tais saa siirrettä. No. Ei. Piti jotain muuta resettaa. Tekee vaikka jonkun viidenne groupin, jos helpottaa. Jääks meillä jotain koko ajan alas? Jatkuvasti. Vai? Ha. Miten te ootte vetäneet tän viimeksi? Mä en ollut mukana. Silloin kaikki kävi ylhäällä. Pankit spappaa ihan yhtä lailla niinku mekin. Joo joo. Jees, kyllä siinä vaan sen roku vetää. Tätä tehtiin massiivista teemistä. 20 tonnia. Se oli kyllä ihan vitun kova. Siinä oli kyllä 4 setin assa. Se on vittu, kun näyttö kiinni päällä. Kiinni sitten, mikään se oli vittu, käytiin sen normikliara, niin siellä oli se vittu evokeril hiiri. Eli teki, mikä se, 87 kiloa HPS:ssä. Joo. Oliko se, että se oli tuohon Kurookille? Joo. 87 kiloa HPS. Seuraavalla taisi olla 10 kiloa vittu. Joo, ei, itse oli siinä 2-30, mutta oli siis hauska, kun kahtoi se muuten mitä sillä oli, just 70 kiloa, 60 kiloa, niin sitten okei. Bulldogo fiksas nää groupit? Niin, mä just tuonne kysymys sama. Laittaa näitä jotenkin. Se on keskiville, okei. Sitten kun oot valmis niitä, niin selität samalla tai sitten jälkeen, mikä on groupien idea, niin ei tuu epäselvyyksiä tossa. Eikä älä selitä, teet vaan groupit ja sanot, okei, mennään. Katsotaan sitten käy. Jokaiseen groupiin 2-8 groupiin. Joo, tehdään 8 groupia, laitetaan sinne, niin 2 henkilöä aina groupiin. Miltä nää näyttää teidän mielestä? No mitä ne tekee? Jos ykkösgruppi on koko ajan tässä platformilla, niin it's all good, bro. Ei, kun mulla on sitten... Mä laitoin nyt vaan, että 1-3 ja 2-4 mentäis ylös, mutta... Mä voin laittaa... Menetään vaikka yks pulli sellaan, että jätetään pari ihmistä alas. Kapu ilmoittautuu alas. Niin, mutta eikä me alas tarvitaan. Nopeemminhan ne mobit menee, jos me saadaan... Itse asiassa... Niin, ehkä se on sama vaan, että kaikki käy ylhäällä. Joku niin, hiileriä, yksi hiileriä alas koko ajan. Vituttaa, voisi jäädä alas. No sanotaan, no vitu, tää jää tästä group nelosesta, kaikki muut menee ylös. Meillä on kuitenkin toi Lukee pärjää ylhäällä. Niin... Laitetaan itseasiassa, mä otan Rusinan meidän puolelle, koska Rusina veti viimeksi yksi. Ai, nyt on... Aha, no niin. Oi, nyt. En mä voi pelata. Ai. Se ei ole henkilökohtaista. Niillä on ankkuri. Niin. Ai niin. Juu, niillä on ankkuri. Failing arrow. Sitten, kattokaa teet alle. Mitkä gruppi meni ekan ylös? Ykkönen, kolme. Mä otan tässä mun talenit vielä. Joo, ne vois olla ehkä hyvä. Miten ne gruppit nyt menee? Ykkönen ja kolmonen menee yhtä aikaa, ei? Joo. Noniin. Ensimmäisenä. Niin, joo. Mä toista kertaa tappanut tätä bossia, kyllä. Eikös? Varmistan. Mun talentit on ihan... Talentit vaihdettu, onko? Ihan fine. Luultavasti ehkä. Mä kattelen, miten tää toimii tällä pyörii. Sitten kun Adi tulee ankkuri, niin silloin mennään ylös. Mä en tiedä. No, sen mä tiedän. Se kuin usein se tulee. Se on puolitoista minuuttia se debuffi ja sinne ylös mennään about, onko se 1.40 se väli jo. Okei. Tai jotain tällaista. Eiköhän tänne sitten huudeta kuitenkin, että ädi. Niin, sitä ei spreadata niitä markkeja. Alkuun vaan niin paljon depsiä kuin irtoa. Spreadataan markkeja, okei. Joo, sitten joo. Saadaan vähän kovemmat nää logit hiilereille. Oi, taita saa mitään ollut hiilerilogeja, jos täällä on 4 hiileriä. Saa.
Mä lupaan, et se on. No, sä tykittelet raviksi nyt sitten bossia. Let's fucking go. Täh, bossia. Fucking go! Never stop the madness! No, niin. Kun sä sanoit tätä, että... Mitä tämä oli? Kun kävelis. Let's fucking go. Näyttäkää sille. Mitä sille pitää näyttää? Vaikka muna. Sit. Kelit. Kohta knokkaa. Tai tornadot liikkuu. Kattokaa nuone. Ja tulee markit sit heti perään. Spreadatkaa valmiiksi. Ui. Kiinnoitti markit. Niin. Ei, toinen mun mukaan mä leisin suoraan tuohon päälle. Sit vetää, juoskaa karkuun. Tää ekspiraa musta 2 sekunnin päästä. Tulee slämi. Kiinnittäkää huomioon markkeihin tässä vuostossa. Nyt kyllä jo tää Nuggetsin lakas ja viitosta. On yksi henkilö. Rosvinch. Äidit tulee 2 sekkaa. Junot painaa markkerit, mut varmaan no, kyllä niin äidin mennä. Kaikki menee äidin ja hakkaa. Kyllä aina. Mahdollisimman nopeasti otetaan alas aina. Mitä nopeammin, sitä nopeammin. Mut ei koskaan niin nopeasti, että ei näe positioon. Varokaa mun takana. Noniin, otettiin sitten tuplamarkit, kun hyppäsit mun päälle. No en minä hypännyt, se oli... Aavotko nyt? Oli haisesti siellä. Me tullaan takasi. Lentelee. Ja me lennetään taas. Ja jotain. Mitä vittu se on? Pyörtäjä päälle. Läpsäytti mun. Oi vittu! Tule heti, Markki. Miks se sua lämäytti? Mä nostan ylös. Oi. Anteeks, sori saa. Siin tulee. Ei mit. Juu, mä oon. Onko sen tepsi parantunut, kun ei ole edes 3. markkia? Se on sitten Tornar sen. Taas. Sitten äidin taas. Lantapylle rattaa ekan ruttiin siltä. Otettu. Mä otan toka. Jot kerkee tulee. Ja muistakaa, että räjähtää kohta. Ei vielä sen edessä. Kun se kuolee, niin sitten... Noin. Kasir, kato. Joo, mä kato. Oisko sen... Mitä nyt lennetään? Crossfinch. Wailingin lähtö. Oi vittu! Sori. Kattokaa jalkoihin. Tyklän pois, juska pois. En pysynyt hengissä, en ihan. Mitä, miks mulla on... Okay. Kun mä lensin tää. Ah, okei. Mä otan bossi. Samalla mulla. Tai itseasiassa pidä bossi. Linjat. Eiku, minä pidä bossi. Sori. Tulee taas edi. Aloittaa alkaa aika. Äri. Nuke, meillä on sitten yksi hiileri täällä ylhäällä nyt, että... Paras dominoinen nopeasti siellä. Periaatteessa CR-kin, mutta... Ei ole. Eikö? Ei ole. Varokaa nuoli alhaalla. Katsotaan olla tässä samalla puolella. Hiileretten kanssa. Tuivit. Taas sä hyppäsit nimitys mua. Sori. Ei pitäis olla... Tai mun pitäis katsoa mun taakkeen. Ehkä 3 markkia vierekkää vähän. Ei. Varon vituttaa. Vittu sä tarvitsis. Varmaan nuoli.
No. Mistä hän menee siellä ylhäällä? Tuolla tullaan takaa. Kuollaan just. Jaha. Kuollaanpa. Vipe. Oh, me ei meillä ole tässä enää mitään. Se. Ota vaan nopea vipe. Nopea vipe. Joo, sori piippu, mä otin tossa. Vittu justiin samaan aikaan, kun se loppui se sykloni, niin mä ehdin siihen rangelle mukana. Joo, se läppäs mut tykkösellä hengit sitä. Joo. Joo, ei se mulle kävi. Mä tein Ancherilla kävi tossa sama homma. Joo, se läpsäätti mut jonkun loppuun. Toi on vissiin vähän buginen, kun sen pitäis vaan käyttää tankkeihin sitä, tota, mikä sen, joku blasti, ei, mikä nimi nyt olikaan. Jotain mutta kuitenkin. Kun Ancheri pystyy, katsotko se tepsitti siinä vieressä syklonin aikaan, niin se varmaan akron siinä. Mä en pystynyt lyödä. Mä nyt niin paljon. Niin, mutta sen pitäis siltikin vaan blastaa tankkiin sitä, tota. Mä heitän. No se mikä siinä ikinä on, cancel. Kästä eleekään. Mikäs se alkaa laulaa? Spellin nime. Lämmin kuoli ainakin. Se on aerial buffet. Niin sitä sen pitäis kästää koko ajan. No mut nää on näitä, mennään uusiks vaan. Onks? Niin, Chapter Slam se oli mihin mä kuolin. Niin, joo. Se vetäis sen siis sen tankkislami siihen sitten heti perään. Kun mä olin vielä tuolla ilmassa. Kaikki huomas omat virheensä. Ne korjataan ja pullia. Oli kyllä huono ajoitus aina sulla hypätä. Mä just menen sun takaa, yeah. Niin sit sä aina silloin vedit se. Ei siis en mä vetänyt mitäs. Mitä en oo vetänyt? Aha. Aha. Siis se on se tankki, tai siis bossi knokkaa mut, niin sen takia mun takana ei saisi seis. Mä katsoin, että se on joku sun DH joku oma, kun sä vertaan joku backflipi, mitä piippukin tekee aina. Ei ollu oma. Joo, ees. DH ADHD memes. Jep. Oho, mikä vittu 20? No vedetäänkö? Ehkä vedän käteen tästä. Eikä se smulkki laittaa sen, että kun pullaa, niin tulee saman tien kukuun. Niin. Tulee juu. Vituttaa kukuun, niin hei. Se väärää tankkii. Kattokaa nuolet. Ja markit tulee samaan aikaan, spreadatkaa valmiiksi. Syklone. Syklone, juoskaa hanee. Kuka on hane? Hane. Yks rekka, koska käy meidän virmalle. Aha. Onks se hyvä ja? Se tekee työnsä puhelimessa, on räpläistä eikä tee mitään. Niin just. Markit tuolme sekkaa, spreadatkaa valmiiksi taas. Jallat on auki. Täältä tulee. Tulee nuolitornado. Mä hädinkin kohta. Ädi viisi. Kolme. Ädi. My ads. Minun mainokseni. Näin on se kesken. Tästä kauppa. Hienosti. Kaikki ädi. Nopeemmin. Lennetään nyt ädeille. Hyvästi. Yes. Kymmenen sekkaa markit alhaan. Kattokaa nuolet alhaan. Nyt en tuu sun taakse nyt. Tänne jäi toi yks tolleen. Defu ja sykloneen siis. Kyllä. Voi aina käyttää, siinä on kuitenkin niin pitkä aika. Omia surveja joo. Me tullaan takas. Me tullaan. Markit tulee heti. Kallimman on mainos. Tulee niinku suoraan tohon. Jep. Niin boss. Yes. Seuraava eri 5 sekkaa. Lantapyllyn rottaa eka interrupti ediltä. Sinne katu veiling aerobisekaan. Pätään. Otettu.
Paddy kuolee. Nyt. Tulee nyt knokki. Tapa vähän sivuun mennään. Kattokaa, nyt lentää kyllä Alixkaan ohi. Uhuhu. Lähellä, mutta kaukana. Nyt tulee sykloni imee meitä. No mä kerkeen osumaan näihin, kun nää kuolee jo. äijä laittoi ihan hulluun vitun läissyitä. Tottakaa jalat. Mä painan nappeja, eikä tapahtuu sinua. Meillä on niin paljon AA-aina ainakin tässä kohdassa. Tuu. Oh no. Pitäkää vaikka helakkiin ja saatte loveen. Vähän liian aikas. Pati bossi. Hyvä. Säästetään meidän kompatias. Pati 10. Otetaan markit, crosswindit. Ai vittu. Ei otetaan vaan. Ädi tulee. Nyt. Mä voin ottaa ekan internet. Vittu, kun täällä on näitä pyörteitä. Oi vittu! Varoon joka paikassa. Varoon knokkeja. Tähän mä liimma. Toi jaa. Tää nuolet alhaan. Sitten taas on meidän defensivejä alhaalla. Jep, syklonen aikana ei hiileri pysty hiilaan niin hyvin. Oi. Tullaan takaisin. Markki 5. Kerkeä hiilata, mutta jos ajoittaa parannetta. Otin boss. Kui markki mulla vittu, sori. Markkeja. Ei jätä. Me käydään ylhäällä ja sitten. Luolet. Sitten ruvetaan tykiä. 5 sekkaa ädi. Lantapöller ottaa eka interrupti ädiltä. Pika platte. Täällä. Otettu. Ei, miksi se kasiri meni? Ei vittu, mä tapetaanko me vaan pois, mutta vielä ylös. No niin, jatkakaa. Tapet. Menkää se ädin kanssa. Ei mennä, ei mennä. Tää ei järkeä, mä otetaan se. Kattokaa knockki. Knockback. Kattokaa knockbacki. Ei me lennetä, ihan vitus. Mikä? Kattokaa jalku. Vaseline oli ihan liian kaukana. Musta tämä kuoli. Ei ollut kuultinen. Meillä on yksi kombat. Ja mä kuolin hoimuun. Saadas vielä. Nostakaa DPS ylös. Toinen gruppi tulee takaisin. Pitäkää helakivi, jos on semmoinen. Ei ollu mitään. Ne. Rusina hoitaa. Meillä on... Meillä on yksi healeri pystys. Vittu, tuu siihen hankkuri, hei! Hei, mä tulin hakee, pitää vähän tepsittää. Nyt vaan voi. Ahaa, tulit hakee tätä. Pomittaa vaan. Runic poweri vaan. No okei, okei, okei. Roski vaan nuke. Mä voin tuttaa tätä äidin. Juu. Mä voin pitää tän bossin aika pitkän. Tulee kange, mikä DPS essi. Markit ihan just. Noita on paljon. Ne kuntti markkii. Syklone vielä. Tappaka. Yeah. Ei vittu, ei täältä ei tuu mitään. Täältä vittu paikasta. Ei jästellä kyllä mitään. No mä ressi. Pili, satkaa, että me tuutte sinne alas. Kun... Ei, saako mä mun tierset piissin tosta, mä saisin ton vitun valmiin. Mä, toko mä, missä kohtaa? No niin. Taas pili, saakaa vaan. Mitä raviksi? Mä oon kai siellä ruumiin. Mä tuo viimeinen pala tiersettiin tossa. Siinä on se down pass. Onko oikeesti? Joo. No. Voi. Se meni sut jakasti tällä kertaa. Miks luotko mythic hanskat? Eiku vittu... No kädet! Ei ookaan, haistakaa paska vittu.
Sehän taas niin, että kun kaikki tulee tehdä, mennään yhdessä ylös. Minä saan. Saatana. Mustataan tonne ylös. Hurjatkaa tässä samalla nyt. Tämä oli hurja niitä. Tosi tarveita. No niin. Mitkä se on meidän kolme munamiestä? No, kaksi on teille. Mä tuun ottaa vaikka sen kolmannen. Mä katon nopea, miten toi trinketti simmaa mun. Ai niin, mä niidasin sen trinketin. Mä tarviin sitä tankkia. Laitan kans, mä en oo ihan varma. Mäkin tarviin sitä tankkina, jos... Mikä sen nimi on? Boon Eaters. Storm Eaters. Eikö Storm Eaters Boon? Vai se on Diurna? Kuka se on rompassa? Diurna? Ihan paska. En tarvi. Merkkaatko hunut ja puun? Onko Diurna seuraava bossi? Joo. Se tuo Karnaleksi ja sitten Bissi niinku Evoker. Mä jakun kyllä niitä tässä. Tarviiks raviksi sen trinkit? Oot mä luen sitä. Ja kaikki varmaan haluu ringi. No hei, ja sit mä trinketti Diurnalta, niin toki on kyllä vitu hullu. Se pitää ensin tappaa se bossi, että niitä alkaa miettimään. Joo, joo, kyllä missä sitä päättää. Ei ainakaan nyt rankkuun määkistä. Yeah. Let's mennään, let's go, let's go, let's go. Saanko sä neljä sektorin tuosta, Tatti? En tietenkään, mitä sanoo? Ei sitä tiedä, mennään, kuule. Yhdessä ylös asti alustetaan vaan. Herran jästä. Me näemme lähettiin. Ei mulla on semmoista, että sekään voi käydä. Tarvitsee väistellä niitä tulipaskoja. Ai, Jeesus. Jäädään tähän näin vaan. Jääkää sitten tonne niitä tulipaskoja eniten. Ei kun me se väistetään tohon tulee noin tulipallot tosta meidän ylöpustille. Pesettekää niitä. Miks otet? Siellä on binding, jos haluu vähän liikaa. No. Jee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 e
Äläkää kaikki olkaa yhtään innostuneita kuin minä. Let's fucking go! Woo! Stop the madness! Woo, woo, woo! Double chat. Pääskään korkata tuo viinapulli. Ha! Se kohta varmaan kannattaa. En tiedä, pitäisikö huomen tyyli mytyä ja kokeilla. Vähän pelaajia. Meillä puuttuu muuta. Kyllä alkaa vetää semmosen viikoittaisen roistot. Semipuk. Kaksi ekaa bossia. Ne ei mene helposti ne kaksi ekaa bossia. Niin, ainakin alakunsa semmosella tavoitteella, niin. Nää alkaa. Siis joku räjähti yköisen äsken. Laitin hiilen varmaan. Ruudvarmikkavilöimys. Tuli fixeit ja otin nassulla. Miten pulka voi kuolla, kun sehän, eiks toi Warlock ole se Heroclass? Resetat se. Mulla oli energia oma kädessä. Niin, mitä, mikä toi Discordissa tälle bossille oli tuo meininki vittu? Niin, siinä on se kartta tankeille. Oota, mä vaan katsoin. En niin, tankki. Sun ei tarvitse siitä huolehtia yhden. Se on munamiehet ja tankki. Joo, no niin, mä tankeille. Sitten pidämmekö pissatauon? Pidetään. Onko 5 minuutin pissa? 5 minuutin pissa, no sitten mä käyn pissaa ämpäriä, kun se sähän joka käyn polttaa. 5 minuuttia, kik. Joo. Kattokaa niitä videoita, mitä ette oo. Jos joku, jollain on epäselvyyttä, niin kattokaa niitä HC-videoita. No vittu, mä pistän puhelimesta pyörii tuohon näppikselle ja samalla. Kato mieluummin nyt, kun sit bossi fight. Niin, siis mä katon samalla, kun mä käyn tuolla polttaa. Totta, mä teen. Mä laitan tosta. Mä etän markkeja niitten päälle, niitten munien, triplamunien päälle. Joo, väitä.
Otetaan vaikka... Tuolla tähdellä. Miksi se nyt otaa sitä? Tuo. Ja ne on noin nuo kolme. Ne on. Gazir paikalla. Noin kolme. On. Oot sä tankkinut? Mä oon tankkinut tota bossi. Okei, no mä tankin äärit. Sehän on varmaan toisen normaalisti, että... No noin kolme. Pitää vaan potkia sit niitä äärejä. Tuo vaan vähän lyö lujempaa toi bossi, että... Niin mä vähän... Ja ne... Liidit oli ilkeitä kyllä. Mitä niistä pikkareista tuli. Kolme. Onko siinä puldo tai lanta holleilla? Meinaa on ainakin, alkoholeilla. Eikö, niin, mitä? No, mut siinä kun ottaa sen säteen, niin et kuvitellaan, että tässä kun on vaikka lanta ja lantan petti, ja lantas olisi se timeri, niin ei juokse niinku tälleen läpi senkaan. Et kiertää niinku tästä, kun se seuraa sua. Et se ei riko sitä väärää munaa, ja sit niinku tästä... Niinku joo. Tästä. Onhan se sitten tuossa keskellä varsinkin, kun olisi vaikka nuo kolme, niin ne ainakin... Vaikea. No ei vaan siis viime kerralla se saa aika helposti sille, että ottaa vaan jonkun. Se säde kyllä kestää sen aikaa, että tavallaan oh, ne saa... Kyllä, niin, mutta kyllä siinä kun se säde rikkoo se yhden, niin sit se niin, mutta sitten katsotko siinä kuitenkin kaikilla kolmella on se sää. Niin ollaan noin lähekkäin tuossa keskellä, niin sen kyllä periaatteessa pystyy sitten, jos... Tavallaan menee väärään. Niin. Muistaa vaan koolla sitten. Niin. Teilläkin on muuten tosi helppo, kun jos te ette muuten pysty sanomaan toisille, kun minkä munan, timerin munan te otatte, niin te voitte mennä vaikka seisomaan aluksen päälle, niin te huomaatte, että toinen ottaa ja toisen. Niin, ja siksi meillä on nämä merkit, että me nähdään. Niin. Aina niin, tehdään jonkinnäköisiä ruuppeja. Ruupimasteri. Mä vaihtuuko ne, jos mä vaihdan tästä Method Ride Toolsista, vaihtuuko ne sitä kautta kanssa? Kalman Groupiin voisi ainakin koettaa silleen, että siinä olisi 4 melee depsiä. Ne menee kaikki tonne ädeihin luultavasti. Niin, mutta silleen ne on niinku sama scroppiin formattu, no, että saa tosta Windfurista irti. Kyllä, kyllä. Te ette oo menossa sinne, heitä vaikka. Tulee. Eikö ne addit tota jotain bleedia tuolla? Joo. Ja sit ne casterit pitää muistaa interruptia. Eiks toi Evokeri saa tota bleedia pois? Onko sinne minuutin kuudon yhteen tarkoittiin, mutta... Niin, no mut silti. No niin, huh. Saatana. Vittu, tää on kyllä monimutkaisen olla nyt uiden. Oho! Äläkää välittää. Mä ajattelin katsomaan, että mitä täällä tapahtuu. Ja siellä heti on menossa yksi. Täällä lähtee pulliin. Kuin paljon... Otu päälle ja... Kuin paljon AOE toi tekee toi Storm Eater Boon trinketti, vai onko se vaan siihen bossimekaniikkaan varten? Näkee se aika vitusti tota aeta, mut sit sä et pysty liikkuu 10 sekuntia. Se on vähän sellainen clusterfuck, että... Se, että varmaan aika harvoja hetkiä, millä se oikeesti on vörtti. No siis se on niinku, mulla on ainakin täällä teoriassa vahvin AOE-trinketti. Mulla tulee niinku just kovalla. Voista tossa laittaa. Mäkin voisin laittaa, saat adigroupissa, siellä pystyy käyttää sitä. Ei missään groupissa mä oon muuten, oon sitten. Se selviä tässä... Kuulit sä rapi? Joo, no joo, mä häpiä itselleni ton sit tuon. Tässä niinku, siis... Kyllä mä laitan. Jotku, kaikki ei rikon munia vai, että kaikki rikkoo? Niitä on kaksi... Ketään muu ei koske munia, paitsi minä ja kaksi hunteria. Okei, okay, no niin. Ketään muu ei tee sitä. Tää vaan hiilailet siellä jossain. Niin, joo. Totta on, mä tein niin, että ykkönen ja... Mä olisin tullut katsoa joku hiilertaktikkuja. Ykkönen ja kolmonen lähtee vetää luultavasti munia. Ja loput tykit, kakkonen ja nelonen on bossin luona.
No siis sanotaan healeri saattais olla, jos se ei ois niinku kaks hunua. Niin. Nytten, niin saattais olla, että sä healerina voisit hyvin mahdollisesti olla niinku se kolmas munamies. Joo, mut me tehdään nyt tällä kertaa niin, että me lustataan heti alussa. Mä en oo siis diurnalla ollu, mähän viimeksi tosiaan Rathaelta en päässyt eteenpäin. Joo, ei se... Pitää varmaan vois sitten addigroupin ton tankin kanssa merkata. Helpottaa ehkä. Mä voin merkata... Niin kumpi näistä nyt tankeista vetää tota... Mä vedän addit. Serla vetää addit. No sit mä voinhan teijä tota noin. Päin. Eikö se Kimi? Ja kakkonen ja nelonen on bossissa. No. Joo. Te saatte lössynkaan ihan vaan kuule hakata bossia. Niin jumala, paljon kuin valta. Sielu siitä. Onko siinä joku raja, että kuinka moni voi ottaa se munasäteen? Oh. Ei vissi. Ei, sen voi ottaa niin moni kuin haluaa, mutta siitä tulee vaan nyt kaikki säteet. Jos se menee jo pelaajien läpi, niin sitten kato damagea, niin se on ihan... Siitä tulee yksi... Mä luulen, että ne, jotka on nopeimmat, niin saa sen ja sitten se loppuu, ettei niistä voi poimia. Eikö niitä pitää ottaa? Mä oon ainakin nähnyt viiden. No okei, okay, no sitten. Kyllä meitä otettiin tänään tuo, kun ite veti normin. No okei, okay, okei. Okay, kuusi otti, niin suurin osa sitten kaikki meni sitten pituisne ylimääräisesti. Onks meillä nyt porukka täällä valmiina? Joo, sehän voi olla just, että se reitti kusee. Sanotaan, että tässä olis nää munat. Ja reitillä olis vaikka noi. Niin sit seuraavaks meillä oiskin niinku, että pitäisi rikkoa tää. Ja sit tää tosi kaukaa, et siis tää ei riittäiskään. Et jos se rikkoo niinku väärin. No. Niin, no joo, toi merkki. Mä laitoin ne 4 merkkiä tänne maahan, niin... Pysäät bossi niihin, niin niistä otetaan 3 munaa sitten. Onks mä tyhmä vai idiootti? Todennäköisesti. Mä en painanut nappulaa, mutta mä oon valmis. Okei. Okay. Mennään pelipaikoille vaan. Mä en osaa lukea ohjeita, niin mä luen ohjeita. Kyllä mä osaan lukea. Se oli vitsi. Niin, me aloitetaan tuosta tähdestä. Jep. Jarppa! Yes. Huuaks sä minulle... merkin? Tai versaa. Versaa. Joo, vittua. Mä olin nää, mä klikannut sen pois. En mä oo valmis, mun väärässä pekki. Ei. Yö, peruuttakaa. Kasir heittää kultaimen. Ku on valmis. Oi punnaa täällä. Niin, Amperi, seuraat tuntas kuvia sitten vaan koko ajan. Ai mitä? Seuraat tuntas kuvia. Joo. Lustetaan vaan tähän. Lustia. Oi ei. Mä otan Tommisen, ei oo sitä timeria, niitä 200 niitä timereita joka kerta. Mä otan ton sisemmä. Sisäreiden. 10 sekuntia jäädöihin. Tuleeks tankki tälle edellä? Kaksi. Jampi, liikkuu. On seuraa kuulle, niin. Seuraavat tälle 3 sekkaa. Vähän siirtää sinne. Mä otan interrupti. Otto kaukas. Totatte se. Mihin mä meidän kanssa? Okei. Mä otan nuket syrjää. 10 sekkaa edi. Tässä välissä vissiin pitäis ottaa 4 munaa. Ei, 3. Ei, 3. Mut ne ei oo pii... Joo, no nyt joo. Mä otan. Okei.
keitä. Oli teistä kolmea? Ei. Mä tiiin. Ei, on siis kolme. On siinä otettu kolme, joo. Viereen tulee seuraavat tärit. Joku joo, mä otin näin siinä. Mä otan tuolta se, eikö tossa ja seinän puolelta. Nyt varokaa sitä. Miten mä päätän tästä ikistää? Totta. Tulee aika nopeesti. Otan bossi eest. Sootana. Sitten tuli hienosti tuo pallo tuohon. Jee, varokaa. Jee, valittavaa. Edä kuulu. Kannatko pieni hetki. Mä kattokaa kroon. Tää on bossi eestä taas. Bossigroupilla healerillä mitään cooldown. External on heittää. Ei oo vituttaa. Uu vittu, sori. Tädä ei oo vaan tän. Voi vittu, aika räjähti. Nää nyt ei irtoo musta. Joo. Niinku se ei niin, läs... meidän pitää wipea, meillä on kombatressejä. Joo, otetaan wipeilla. Joo, se oli meikä. Tarvitaanko me lisää depsejä tohon? Tossa aina kerkes edit back spaana ennen. Ah. Entä depsi niihin adeihin? Hirne pitäis... Se tarvis sinne. Juu, se pitäis, ne pitäis kuolla silleen, että aina kun seuraava ja tulee, niin meillä on just, just ja just niinku... matalan aseen, niin sit riittää. Mä pystyn riittää. Depsi vai saituri menee sinne? Ei oo väli. Selppiä. Mä oon rikki. Mä pystyn riittää. Eihän tossa bossilla periaatteessa tarvi kuin munat vaan. Niin, mutta se bossi pitäisi olla about 40%, tai olisi sellainen optimaalinen, että silloin kun feissataan kakkoseen, niinku, ihan minimissään. Ettei se feiss kakkonen kestäisi ihan vitun kauan. Ei sitä, me vipetään sen damakeen sit, kun se kasvaa pikkuhiljaa niinku 30% tyyliin kerrallaan aina se kaikki damake, mitä se tekee. Jos siinä on liian kauan sitten, me kuollaan vaan siihen passiiviseen AOEhen. Niin kuin sillä yhdellä yrityksellä viime viikolla. Moro kyllä riis. Kun pitäisi tekee kovempaa single targettia, Ulla vai Lössi? Varmaan saituri. Lössi en tiedä. Mitä oot mieltä? Mutta se tekee kyllä myös varmaan parempaa AOE-jotakin. Mä voi olla kyllä bossissakin. Ei tarvitse tehdä mitään. No mä voin mennä sitä edelleen. Train lightingiin vaan sinne. Niin no. Niin ei juokse perkele. Laitat vaan Fial of Static Poweri ja afkaat paikalliseen saituri keskellä. Siin vittu mulla on cooldown, niin pitää venää hetkellä. Oli taas kun mä katsoin 60 pinnaa oli bossilla jäljellä niin... Ja meillä oli vielä... 1, 2, 3, 4, 5. Meillä oli 5 munapäkkiä vielä. Joo, mullakin oli kliivitalentit, että mun single targetti oli vähän pienempä, mitä se oikeesti olisi. I promise to be better now. Pitäis lähteä kohta Ei tää, eiks me raadatakaan 10 asti? Kyllä mä 10 voi olla. Ei se sitten kohta. Tulee 10. 2 tuntia vielä kohta. Tää kohta lähtien nukkumaan. Suhteellinen käsite. Mä menisin, jos mä oisin mennyt 8 nukkumaan etenään, mutta... Sitten kun Marokki ja Lössi on valmiin. Joo, mä menen taas laittaa talentit, jos mä menen sinne AOEhen. Raviiksi mä kukkuu se 2 tuntia. Eikö Nuketsi oo täällä, koska siis sehän oli jollekin bissi, sehän mä pakottan bossi. Kuuluuks meitä ääniä se? Niinhän se ois ollu mullekin, ehkä. Mä kuuleskin mitään. Niin, mut se, että kun mulla on tosta jo toi versio toi. Joo, vittu tradee sen sitten jo. Ei sitä tarvitse hieroa siellä ja miettii. Mitä vittu, mä oon tradeella jo sen. Puffit ylös ja... Eiku Nuketsi kysyi, että miksi mä pistän nyt päälle. Puhuja nyt vittu.
Laseripullaa. Hemmetti, jos muuta kysytään. Mulla on vaan muffineja. Otan tuolta keskeltä tuon munnan. Ja lustia alkuun. Mä voin ottaa seinän puoleen. Niin koittakaa koko ajan ottaa se, missä on ne timerit. Siellä oli se yksi, missä mä jouduin ottaa sen timerin, niin mä olin vähän sellainen sekaisin, että mitä mä... Paljon adeihin. Sä olit sinne vieressä, niin mä ajattelin, että sä hoksasit. Kolmesakkaan. Mä nyt on valmiin. Paro taas seinän puoleen. Äädeille liikuta. Juuri. Mä oon vittu tiputin itteenä. Vihitaa täyt. Otan tämän taimman täältä. Joku täällä löytyy hyvää. Johan! Flash. Interrupt tree. Go on. Miltä siellä Edigroupilla näyttää nyt? Parempi. Varoka. Oi vittu! Seuraava tarinto on tulos sitten. Jep. Mennään tuosta... Otaks sä seinän puolelta? Joo, voin. Mä otan tosta bossia hännältä. Käyn nyt. Oi vittu. Adit tulee jälkeen eikä hakka. Juu. Adit punaisen. No seitsemäs. Mä saatan. Mulla on loppu nyt omat kuuori. Noniin. Seuraa tärit vähän siirtää. Jos on jotain eksternaaleja. Kiitos, nyt tuli. Ei mitä. Mä tulen alkaa, joo. Saaksan potkittu tääri. Mitäs nyt toinen muna on? Sinähän, joo. Sen edessä ei takana. Mä otan tän vasemman. Joo. Kuule. Tulee oranssi. Aari, tulee. Siellä on 4 munapäkkiä, täällä on 58 prosenttia. Ei vittu. Otetaanko toi maa ensin? Mä otan nyt tästä... ja vieressä. Mä otan sää se sun lähempi. Tulee nämä markkeria enää. Ai vittu, nyt sattuu! Ai vittu. Perkele vittu. Nyt mä otan mun boomerin kaa täällä. Mä voin ottaa tän alimman vaikka. No niin, mä otan tuolla... kauimmat. Eli keskimmäinen periaatteessa. Joo. Varkaa Shockwave. Mitä vitus mä jouduin? Sterralle hiiliä. Kasi hengis. Hellstone, muistakaa. Kiitos. Vielä on 2 munapäkkiä, tää on 60 prosenttia. Nyt hyvä. Yllärällä, jos sitten enää yhtään mitään selfie-liä kuultaan ne. Missä se toinen on? Just tullu. Miten nää munat on? Meni. Onks nää liian lähellä? Pystyyks nää tankkaa tässä? Ei, pitää bossin kato vaan tonne. Sori. Mä otan tämän, joka on lähempänä keskustaa. Nyt lähtee
silleen viimeiseltä. Tulee liikaa. Mut tulee vielä yksi äripäkki. Joo. Voi lohikäärä vittu nopeasti alaseks ne. Ani ottakaa ne munat ja... Mä lentän bossin tähän. Tapetaan äiri tähän. Ne kaikki... Mä en vienytkö. Mä kuon. Joo joo. Kuono. Vittu. Mulla on aika bossista voi vittu. Mä kuon. En mä sano kiteen. Vittu. Saaks se äidin tauntattu joku? Mä tauntiin vittu baarissa. Ei hitto. Oli, se meni hyvin siihen asti kunnes... Tuli ihan hyvä. Tää menee seuraavalla alas. Jep. Tosko ois ollu battleja. Itseasi mä vaihan tota... Vähän talentteja trinkettä. Mulla oli battleja, mutta... Äijä pomootti mut ykärillä vaihtopenkillä. Oli liian kaukaa. Noniin. Kitee. Ja kun mä lähdin sinne ädejä tappamaan. Et saadaan koko jengi nopee tohon. You got the coin. Pitää mentä Serlaa, eikö riitäkin hiilaaminen ainakin nyt tossa näin. Juu, kyllä mä aika hyvin olen vielä surveilla pysyn hengissä, että... Niin ja sitten siis gruppikin pysyy, ei kukaan... Tällä läpi te nyt. Tää on vähän tämmönen tää, että pitää vaan päästää niinku kaikki vähän alemmas, kun tää tuo empoveri pitää päästä täysin, jos meidän päästä isoa hiiliä, niin... Siis pitää katsoa vähän, että siinä on vähän, niin ottaa yhden palkin empoveria, mutta jos pitää hiilata vituusti, niin sinne menee vähän aikaa, että se latautuu. Haluutsä koittaa AOE? Hei, kato vittu, siellähän oli tommonen vittu boe tossa. Tää 20 tonnia. Vittu, mä katon tossa vaan maassa. 189,5 tonnia tällä hetkellä. Ai se oli hyvä ottaa. Tossa on hyvät pyrkät kyllä. Melkein 2 huntia. Haluatko joku ostaa hunterit? Puolikko saituri. Juu. Ei mennyt paskoja. Mulla on sama liitem levelillä keritti haaste, niin no thanks dude. Joo. Vähetän kapun luokke. Mikä? Tämmösen kivan ruuan tähän näin laitan. Otan siis ton kasille, koska siinä on vaippi recoveria, jos se vaikka... Mulla on pidempi range jarpalla vai lössillä? Me vaihdettiin jo. Ah, onko? Te vaihdette puolia nyt vai? Juu. Jarparoma lähtee vähän paremmin tuota AOEt kuin meikälä. Mulla ei oikein mennä cooldownit yhteen tossa. No. Totta siitä nopeet. Race checkit, ei kun siis ready checkit. Race check, vitu rasi. Kaikki yrittää kuulostaa mahdollisimman vaaleihoselta. Okei, wow. Tuinen rasisti. Ei oo. Ei vaan. No niin. Oliko jollain jotain vielä? Lohikärmen puffi vielä. Lohikärmen puffi. Joo. Kitältä. Sittenkö let's fucking go? Onks kasiri valmiina? Kasiri on nyt valmis. Jees, kasiri heittää pulltimeri. Kauhee tuuli täällä. Joku vettiin nokkaa kyllä nyt vähän. Nyt on siperiät nokas. Ei niin sinne kannata tulla. Näppäin mennä kohilleen kun tuli niin kovaa. Onks joku testannut sitä nenäsiperiä? Hyi vittu. Tuo on varmaan aika HC-kamaa. Joku vaan kertoi, että oli alkanut tulla verta vittu kun oli vetänyt sitä. Ihan hullu. Perus nenänuuskakin on vettu ihan hirveen vittu. Alkeen nenänuska. Aivan vitun järjetöntä. Kuulostaa ihan vitun kauhealta. Mut jos on niinku nokka tukossa, niin sitä kun vähän laittaa nokkaan, niin se toimii paremmin kuin mitään, kun vittu koko kroppa aukeen. Aivan varmasti. Mä oon pettämätön logiikka. Mä yltäs siihen vittu yhteen adiin. Mä oon taas seinän puolelta. Mä näköjään ihan kans näihin adeihin tämä aika, kun mä tapoin tuolla vitu fyreet. Hammalla noo kaikki pikku. Rikkuja. Tuli seuraava. Mä otan tätä bossi hännän takaa. Ota pulto sitä keskeltä se. Vaikka sinne on, ne on sinne. Se saa, tule. Pidät mennä. Äärit tulee kiisekka.
Otan tästä mun päältä. Hyvin vittu, mitä mä otin näin paljon. Sama. Vittu. En tiiä. Vittu. Oi vittu. Oi vittu. Taas adit tuolla. Mä annan taas seinän puolella. Nuketti, sä voit freedomaan. Frost. Mikä tosta? Mä otan oikeen puolen. Ja sitten ravia vaan läpi tosta. Kädot itsisään kun juokset. Otaks sä taas siitä sun eestäsi? Niin joo. Jop. Tota... Tuolta... Toi olis pitänyt vetää eka tuolta vasemmalta noin. Linkki. No, edetään näin päin. Kädit. Jep, taas käästi läpi. Tulis tunne. Thanks. Laitan taas täältä. Joo. Käyttäkää kaikki CD:t nyt, että nää on pakko saada nopeesti nyt alas. Ilmulu. Vitu hyvä. Sit vaan munarovia toiselle puolelle. Tuo healerikki nyt tulee nopea liikkumaan, kun pysykää peräänsä. Aivan vissiin vain kun no, no mitä väliä. Jaa mitä? Yhden vissiin ja väärässä järjestyksessä. Juu mä sanoin, että sä verit noin kaksi. Mä keskityin tossa niin. Mä otan tän bossiest. Ei se nyt niin väliä. Ei mitään, ei mitään. Ei vittu, ne just laittaa. Yy vittu. Yllät se. Just, just. Oot oh, seuraavat tarit tulee jo. Ja meidän pitää liikkua. Oh, otan tästä bossin takaa mikä on. Just paino hiilinkin pois tuntee. Mä otin näin, mutta on aika näin mä. Hyvä laki pitkä. Meni näin, missä siinä. Ei vittu, mä kuolin. Mä sähkö. Mä olin lähellä tää staffi. Jos sähkö on, niin sut varmaan juostin kuolin. Adit tulee taas, vaihtakaa jo suoraan, että dotit vaan. Niin tässä ei oo nyt kun toi yks enää. Mut siis... Se. Mä... Eiku... No. Joku siin pullia. Mä en nähny sitä siit, onneks kei. Joo. Niit on koko ajan kaks. Ihan mä otan sieltä seinän puolta, mä otan tästä. Joo. Oliks ne vikat kunnat? Mä ei, nyt lähtee viimti. Tulee yhden tädin. Me tapetaan ne ja sit otetaan bossia. Mutta mä seuraavaan serveriä koko ajan. Toi drake alaskaa fokuksena. Tulkaa sieltä bossiltakin, ketkä lössiti tänne näin. Hero X. Sit omii surveja vielä tähän. Sitä tulee nää tupla, että... Vittu! Ja sit bossille. Sit bossi. Anttaatko heti kun pääset rangin? Juu mä otin. Kiitos. Ja meinasin kuolla vittu heti. Tulee näistä oppi. Sit tulee tulet vissiin heti perään. Sit kun tulee jäätä, ne tulee, jäät tulee heti tän perään, niin mennään bossin alle kaikki. Emme kerää. Aha. Niin joo. Tatsat bossi, thanks. Mulla on se. Juu. Au oh, vittu sulla sulla. Ui saa. Mun tulee nopeesti noin kahden. Tästä ei tuu jäätä vielä vissiin. Tulee staffi. Nyt tulee staffi ja sit tulee jäät putkeen, että tää voi olla joillekin ihan pitun perheestä. Vittu kun mulla on tää markki. Niin no, tää on ihan tullut. Tulee yksi hiiden rinkoon. Nyt tulee jäätä alle vaan kaikki. Jep, sit pitää hyvä. Onko pystyy sit kans freedomaan kaikille?
Kuinka kauas toi säde oikein kanttiin vie, et se ei tee sitä AOE mui? En mä en Antiksi varma. Jotain mulle omia enää. Tulee tuota huut. Tulee taas staffi. Näitten jälkeen tulee staffi. Voi pääse liikkuun. Ja sit tulee jää heti putkeen niille äijille tiedoks vaan. Tässä tulee jää heti perään. Ai. En mä kai jää. Vittu. Ai saatana. Tää oli hyvä proga. Miten tuota... Oli hyvä proga. Kokeillaanko me nyt vetää ilman lustia siihen alkuun, vai sitä lustit tuohon? Tuo voi se voi lukea. Vai? Tää loppu on vaan perseistä kästereille siitä lustaa, koska joutuu liikkuu koko ajan, niin... Mutta kun mä pystyn, mä olin kuollut, mutta mä voin käyttää tässä lopussa hoverin, niin mun ei tarvi liikkua, tai siis niinku... Siis... Mitä se... Pitää mun silleen liikkua, mutta... Ja sitten tossa on toi... Viimeksi päästiin 40, niin nyt päästiin 10, niin tää oli ihan vitu hyvä. Tää oli ihan progressio. Meneekö se sitten eka face ihan vituilleen, jos me pustataan... Mutta seuraanko mä siinä mun afeississa mä seuraan vaan hiilerinä niinku Serla. Joo. Ihan koko ajan vaan Serlan persissä. Serla on mun persissä pitäis olla, minä oon Serlan persissä. Serlalla pitäis olla joku markki keksillä ollu. Ei, ei. Katos vaan johonkin. Laitais joku kivempi markkeri. Veiks mä Diamondin jolta? Ei, viisti täs portaan. Vähän kunnon anal spellin. Yes. Ampri sitten voi yrittää vähän enemmän hiiliä tunkea. No se ei siitä ollut kiinni. No kyllä vähän nyt oli. Mutta... Se, mä olin kuullut siinä lopussa. Ei se, no groupit pysyy ihan, groupihan mä sanoin, siinä ekin feississä pysyttiin elossa. Ihan vitu hyvin, ei mitään ongelmaa. Se on se, mikä merkitsee, on se, siinä kakkosfeississä tulee ihan vitusti sitä damagea, se on se. Siinä me oltaan kaikki hiilirit ainakin olla hengissä. Kyllä se ykkösfeississä nyt, kun äleessä on niin hirveästi tapahtunut, mutta... Jep. Nyt siinä ei joku varmasti näissä kohtaa tulee, sitten on vaan pettävä ajalta. Nyt vaan käästää yes. Koko ajan, niin on HPS enemmän. Hollari vasti. Hullerinos, pepperinos. No, mulla ei oo sen takia, kun mä hakkasin tää ädejä. Mähän tän damaa. Joo. Seinän puoleen. Huudat Serlanen adit sitten, niin... Joo, mä voin huutaa ne. Oho! Adit 10 sekkaa. Ja alkaa liikkuu ädeille nyt. Yes. Taas seinän puoleen. Ja heti seuraaville äden. Aloitan keskellä, että se oli kolme. Sehän pulldo menee. Aloitan keskellä. Mä otan tommisen heijottelun markkia aina. Isolti interruptio. Seuraava otanit. 10 sekkää ääreihin. Laittakaa dotit ja...
Ädeille lähtee liikkumaan nyt, tän jälkeen heti. Ui vittu! Mä en ois käydä höpötä. Ui vittu, tää pallo tuli. No. No. Jaa, no niin. Saako monkkikupla? Vähän tarkkaavaisuutta. Mä laitan darknessin tähän alle. Sitten, no, se tuli. Mä liipuin. Joo. Enkä näkyy hiilata ja kuoli. Jotka tankoa. Potki kaas yks rangeri. Nois. Varkaa shokki. Pistään sut shokkiin. Patan tän kuun vieressä olevan. Joo. Raadi aika. 15 sekkaa ädeihin. Tiputtakaa. Mua dotit. Ja liikkuko. Liikkuu nyt. Otat varmaan sitä sun vierestä sen. Mä otan seuraavan joltikin statikin tosta. Noh, vittu, sori, meikä apkas. On tästä Bostonin takaa, päättämään. 15 sekkaa edeihin. Ja liikkuu edelle nyt. Mitäs lobi? Mä laitan boomerin nyt päälle. Eiks nyt kolme? Tuntuu välillä niinku, et tuo säde tekee ihan hullun kaavas damakeen välillä, no. Ettei niinku ollenkaan. Otinkin, joo. Oi. Mä voin ottaa tän vähän kauemman täältä edestä. Adia pitäis liikkuu jo. Ärit 15. Oottakaa noitte tulien kaa. Jes. Ettei hyökätä sinne. Tulkaa ädeille. Joo. Ii, olin vaan sanomassa, ettei hyökätä sinne bossi alle nyt. Joo, mä jäänkin otto siihen viereen. Juu. Mä lähden saan nyt tota ampia. Oti interrupti. Mä otan keskustan puolelta. Saaks joku seuraava joltikin otettua tosta? Mä otan seuraava. Joo, pois siitä! Kenellä on? Joku on groupissa joka nyt. Äri tuli sinne. Me tullaan auttaa kans. Rake fokus. Munat on nyt tuhoutu, että nyt alkaa noin. Ei kaasilla oo enää mitään cooldown. Joo, me ollaan. Mä autan ainakin ädisin. Oi vittu! Joo, mäkin hyppä sitten. Tulee tuplat, varoko. Mä otan ottaa heti bossin, kun tuu. Hyvä. Ei mitään, mulla on boss. Tahti. Sitten tulee jäät, pitäis tulla. Tämän tulee jälkeen heti. Jep, 5 sekuntia jää. Se voi sitten kapriido vaan ne jos. Käyttäkää jotain keksejä ja kaikkea mitä vaan löytyy, niin niitä loveilla. Arokaa! Mitä sitä ei päässyt pois? Ai kun mä joudun käydä vapauttaa yhden tosta, niin sori tosta. Näitä liitsiä, jos auttaa vähän. Tästä upgradei perään. Mä otan bossi. Hiilolle sille renka. Jäädä. Auttakaa ainakin healerit ylös nopea.
Special coming. Mhm. Meillä on nyt kaksi hiilereä kuolla. Se pitää vielä hetken aikaa. Voin. Mä en nimittäin vittu mitään. Mä otan Vittu mä oon kyllä niin paskassa tässä. Alkaa loppuu homma. NT, hyvää proke hei. Tää on nyt tää... Ampiri tykkää nyt kuolla ihan jatkuvasti. No, eihän toi toinen kuolema mun ongelma ollu, kun mua ei pulaa kukaan palautti siis pelastamista jäästä. Kyllä se ongelma, kun kuolit jo, sä et oo enää hengissä. Ei vaan mitään vittua, jos siihen jäähän jää, niin eikö se muitten homma rikkos? No mitä vittua, he on vaikka dispelaa itse, siis se ei muuten. Miten mä dispelaan sen jäässä mitään, kun se ei pysty tekemään tekemään asioita. Ja on vaan ruutti, kyllä sä voit siinä itse dispellaa. Mutta on, ei, naturalaisia koitin hakata itteeni, että päähän mitään. Tai sit dispellaa jonkun muu sitten. Niin, tai siis no. Se on ihan vaan, että jos sä hiilaat tarpeeksi, niin sitä se lähtee myös. Pois, se on se tapa poistaa se dispel, kun kaikki jotain hiilataan niitä. Koska ei mulla taida ollut tuota mitään semmoista, mitä mä saan, koska naturalaisi, siis se lukee, että cleanses harmful effects from target, removing all magic and poison effects. Niin, se on magic effect. Joo, no mä sitä käsitäisin itseäni niin hakkasin, mutta ei tapahdu mitään. Saanko käydä nopea pissalla? Joo, tämä on nopea pissa. Mutta sanoitte mulle silloin, kun, että se, siis, kun mullahan näkyy debuffit silleen, että mulla vaihtuu niin kuin violetiksi. Joo, mutta ei se siitä jäästä nyt ollut, kun mä oon keskittynyt niihin jäihin, mä rikon ne sekunnissa, ne jäät melkein kaikilta. Jos sinne tulee sinne bossialle, vaan mä löin sinne joka kerta klaivet ja immolationaura, niin kaikki pääsee niistä jäistä alle 2 sekunnissa pois. Jep. Ja mä muistan, että pystyy vielä hiilata ja sun muuta vaikka on niissä jäissä. Ja yrittää silleen jäätyä semmoiseen paikkaan, missä muut on. Sulla on ainakin yksi depsi vieressä. Mieluuten johonkin siihen bossin viereen. Mutta on ihan ymmärrettävää, jos sulla on se vitun biimi tosta staffista. Sitten biimistä kerkee just juoksee takas sinne. Just ei just siihen bossille, jos menee suoraan. Jep. No nyt, mun pitäis vastaa vaan ottaa omaa survivalia, koska kyllä mä muuten niinku hengissä, mutta... Tää on nyt kuollut joka pulli, hei. Niin, me kaikki muukin. No niin, mut sellainen vähän aikaisemmin. No joo, mut se... Halutaan pitää ainakin ne hiilerit. No, mut siis... Unohattako te nyt sen, että mä en ole diurnalla ollut kertaakaan mukana vielä? Tai aika kerta. Minä kertaan mun eka kerta. Niin, ja mä katoin ne taktiikat, mä tiedän ne taktiikat. Mut se, että silti niinkun... Saattaa tulla tommosia tilanteita, että mulla tuli se tulipallo mun päälle, ja sitten kun mä hyppäsin eteenpäin siitä, niin se kääntyi. Kaikki pelaat, että on ihan samaa fightia, se on sama kaikille. Joo, mutta siis mä saanko mä sanoa nyt, kun se liikkuu siinä tulipallossa, se vitu firebreati-homma oikein niin kääntyy. Mä hyppäsin niin seuraavaan päin, että mä saisin sen kiinni, niin se kääntyy, sillä justiinsa se vitun tulipallon liekki muhun. Ja sitten tulee niiltä adeilta se vitun AOE vielä samaan aikaan, niin mä räjähin paskaksi, kun mä en kerennyt hiilata, kun siinä oli joku millisekuntia aika. Ja toinen oli se jää. No vaan tommosia niinku, että... Voi, peli sanoo, että nyt kuulet. Se jäästä on se selviytynyt. Sitten jäästä on se selviytynyt. Niin sitten jäästä... Siis se tulipallo oli vaan huono ajoitus, koska mulla oli kästi justiinsa valmiina, ja sitten mä lähdin niinku liikahtaa, se tulipallo tuli, ja mä hyppäsin sitten, että mä pääsin pois. Ja se vittu liekki osui muuhun vielä sen jälkeen. Se ei sun tarvi laput silmiin, sit serlaa seuraa, vittu, jos sinä otaa paskaa, niin sä törmäät. Ei, kun mä seisoin paikallaan, ja sitten tuli se tulipallo, niinku, ei tullut ilmoitusta siitä, vaan tästä DPM:stä, vaan se vaan ilmestyi se tulipallo. Hän ei tee välittömästi damakeen, sä olet kerkeät kyllä liikkuu sitä juoksemalla pois. Nimimerkillä mulle kävi tänään juuri samalla tavalla. Mikä muu sitten osuu? Mun pitäisi katsoa logeista, koska heti kun se tuli siihen, niin mulla meni HP ihan vitun. Aikaisempi. Nyt yleensä mennä. Ja Ampre se... No joo, ei mitään. Sano vaan.
mua vähän mietityttää siinä tokaspeississä se säde, kun se seuraa. Kun sehän täytyy viiä kauas muistaa, että CTA on. Mut kuinka kauas se pitää sit viiä, koska siinä jää hyvin helposti niinku liian kauas sitten. En mä tiedä, tekeekö nyt silleen muihin. Ei se kauhean iso oo. En mä tiedä, mun mielestä kannat... Siin lukee, että tomake to players within 3 yards. Se on 3 yardia. Niin. Aa, okei. Okay. Mä oon ihan pikkuinen semmonen vaan. Mut kattokaa sitten, kun se tulee se tota... Se vitun lightingin paska, niin sit vaikka vähän ottaa pari askelta sivuun siitä, jolla se sattuu olemaan, niin... Kyllähän nyt sen, ainakin mitä nyt tuossa lukkee, niin se vissiin saa ottaa damagebuffi, jos se seisoo siinä alueessa tuossa viimeisen sefeisissä, niin... Se vitun sauva. Siinähän tulee se pikku alue. Jos se bossi on siinä, niin se saa 30% damagebuffia. Stäkkäävästi. Niin mä en tiedä, onko... Ai, sitä mä en oo huomannut, sori. Joo. Se on se stäkki, minkä takia me ei haluta kauhean kauan siinä. Joo. Eiku mitä? Ei, mutta se tulee automaattisesti se... Se on ajan myötä. Tulee. Aa, siis... Et sen takia sitä pysty niinku väistämään. Aa, okei, okay, no sit... Mitä? Mä ymmärsin jotain. Joo. Aa, niin ei tankki voi viiä sitä mihinkään. Ja... Ei, sen takia aa, pitäisi okay, olla lovit. No, sit ei oo mitään ongelmia. Joo, mä nyt ymmärsin väärin tosta lantapylöä. Niin joo, se voi olla, että mäkin väärin. Aa, okei, okay, ei mitään. Sit vielä yksi, että jos et oo nyt käyttänyt lustiin noita damage-potioneita, niin nyt alkakaa... Ottaa niitä nassu. Otakaa lusti vielä joka pulli. Joka pulli ei mitään, mutta jos se nyt ei ole vielä huomannut käyttää, niin nyt käyttäkö. No olisiko se lusti sinne loppuun nyt sit vai? Joo, kokeillaan nyt sitä. Joo, älkää lusti. Käännä potin. Silti tähän. Jep. 102 potia, niin heidetti tähän. Jep. Mä voin ottaa taas ton seinän puolesta. Älit 15 sekkaan. Ei vittu, otiks mä nyt ihan väärin? No, vähän meni sekasin. Ädeillä. 7. No, onneks meillä oli 3 nyt. Pistän boomeri tää keskellä. Joo, mä yritän saada kaikki sitä. Tai mun tarvitsee ekolla lepää. Special coming. Kaks haamua hakkaa tos vierkki. Tulee adit. Adit 3 sekkaa. Oh, mä sain agro tos vahingossa, sori. Mä en ymmärrä mitä mun pitää tehdä. Mä odotin vielä äsken, no niin. Mun keskitytään. Nimenomaan. Mä otan seuraava statiki jos tulee. Joo. Poltatti siltä keskeltä. No. Ei tästä tankis lepitä. Kerätään mätkötellä. Mä sanon kun liikutaan. Äidin gruppi liikkuu nyt. Onko nukeet sieltä kuuldaan? Otan halo? Tästä mun... Ostin vasemman. No otan halo? Jo. Halo? Halo. Nukeet syy. Heitä muhun käsi. Toiset tarvitsee liikutaan vaan. Ja liikutaan liikkuu taas. Liikkuu vielä. Potkikaa. Parkaa shockwave. Vittu, en oo näköjään ite osaa varaa. Autan tästä ääneen. Markin vierestä. Lyökää pomoa huntti siihen. Special coming. 12, 11, 10. Siirtykää ädelle nyt. Ei, nyt meni ihan vituista tänne. No, no kaikki meni. Kiva juosta takaisin sieltä. On ihan väärällä munilla. Aha. Mä otan eka. Auta lähempää merkkiä. Darkness ja Adigrupialla. Mä nostan roviksi. Mä vittu ylös, joo. Darkness. Mä kaukalla adit takaa. Vituttaa ku... Mä voin ottaa tän bossin time. Ah, saatki siis. Mä otan tän edellä.
Rake alas. Kuvataan nopeen. 15 sekkaa ädeihin. Pyökäämään boss. Tai 60. Liikkukaa ädeille. Jotain 10 pinnaa jäljessä nyt mun. Vapaa. On ihan hyvin tää menee. Nyt pistän boomerin päälle taas. Otaanko sä siitä sun vierestä sen? Otan ensin toi hitti. Saanko nukeet siltä käden? Nyt liikutan vaan, jos on tarve, että mä käytän hiilipotta. No. Nyt vittu. No, mä ihan vitu sekas. Ei, sä oot ihan oikeassa paikassa. Nyt pitää liikkuu, vittu. Tulee kaikki päällekkäin. Mä otan, no otaks sä tuon kauimman? Mulla on äärikimmus. Parka shot vei. Aiski. Mä otin ne. Enkä istumaan ja bossi selkääpä. Mulla ei oo soulstoa niin kehenkään nyt. Se cooldown. Onks toi kysymys? Onks toi... Rosina pitu addict hommas vaan mitä on. Kiitottiin innostana vittuun tämän puolisen mantiisin. Kysymys. Kun toi jos te kusette munissa, niin vaikuttaako ne näihin tulipallojen pyörimisjuttuihin, kun nyt tuntuu, että niitä tuli niinku aivan pitusta. Ne ei kustu ikinä munissa tuolla sitä. Okei, okay, juu. Kuulin vaan kukaan puhuu se, että voi vittu. Ja toi eihän tuu hiilauksistakaan kiinni. Okei. Ei ollut varmaan hiilauksistakaan kiinni, koska mä en tiedä mitä tapahtuu. Mä en kerännyt edes reagoida, kun kaikki kuoli vaan. On se siinä mielessä hiilauksista kiinni. Niin, se on tankin alla hiilauksessa, niin on se siinä vaiheessa vähän hiilauksesta kiinni. No, aloppa nyt hiljaa. Se on ihan sama, että vaikka se tuntuu sulta, että siinä ei ole mitään hätää, mutta se tarkoittaa vain sitä, että muut pumppaa vitusti enemmän kuin sinä, koska sä et hiilaa niin, tarpeeksi. Siis mutta se, että kun mulla on ongelmana se, että mulla on hyvin vitu hankala ajoittaa tällä. Siis, joo, mä kun räjähtää sekunnissa, niin se on hiilerin vika. Siis, niin kuin, siis kun se meni, te menitte 100-0, niin siinä ei ole mitään. Ei ne yksittäisessä voimat ole, joo, jos joku nyt jää siihen, niin ei se ole sinun vika niin kuin silleen. Ei tossa oikein voinut tehdä. Niin kuin silleen 100%. Niin kuin joo, Raviks oli ottanut tuolta muutaman meleihin sinne. Joo, mä veikkaan, että mä saan Akron tai jotain, kun mä lähdin instana 100. Mä ymmärrän, kun mulla on mun oma pretti ja sitten silti tulee Chains Targetti, niin... Sä otit kolme meleihittiä jonkun castin päälle. Ei, se johtuu täysin siitä, kun jos noin vitu pyörteet tulee tohon noin tolleen, niin kuin ne äsken tuli, niin. Sit Serla joutuu liikkuu, niin siinä menettää agroa niin paljon, että... Mut valitettavasti niitä ei voi mitenkään estää, että ne pyörteet ei tulis, niin se... Juu, ei joo, pystykään, mutta se vaan kun toi Serla justiinsa, kun se lähtee niinku... Kun meille tulee noin pyörteet ja siitä tulee sitä liikkumista, niin se AEDEPSI vähän niinku jää, niin toi toinen niin. Gruppi kerkee tulee, niin Serla lähtee hakee sitä, niin se menettää agro, kun me mätkitään niitä. Ja hei, mä muuten huomasin siis semmosen jutun, että siinä vaiheessa, kun meillä tulee ne tulijäädit, niin kaikkiin tulee se debuffi, että mikä se tulin debuffi onkaan. Niin sen pystyy naturalaisilla vissiin ottaa pois. Niin pystyy, mutta se voi ottaa vaan yhdeltä, että... Mä otan tankin tuolta. Vaikka... Vai no jotain kolme HP:tä tai sitten sitä. Ei se on niinku 8 leivässä sama, ei sen hirveesti tikkaa, niin se nyt ei niin. Mä vaihan ton boomerin pois vaan. Sitten mutta voi niitä. Mikä tossa on tossa AE-vaiheessa, mikä siis... Se tekee eniten damakea se, kun se diurna huutaa niille äideille jotakin, sitten ne äidit tekee se. Meiningi. Mikä se? Siis se iso äidi. Ootas, kun mä treidan mulla. Ei mä tiedä muista, kun sit jää Dragonista. En mä kato. Sillä on vaan se yksi, kun se Cauterized Flame tulee, niin se räjähtää silloin. Se on se, joo, kun se kuolee, se tuli lohikäärme. Älä sitä dispellaa. Tulee pommi. Se hiilaa. Yes. Niin. No 173G-kappale. Aa, varokaa bossi. Mä katsoin, että mitenkään vittu. Mä liikaa. Kolme. No se on menneet nyt. Kyllä se tulee joskus takaisin, jos se ei tuu, niin... Siellä on kivetissä. Että mikä sitten taas depsi puhuta tänne? Jep, ei lustia. Äärit 15 sekkaa. Mä
Siirrytään edelle nyt. Mulla tulikin tohon viereen. Katot varmaan sieltä sun vierestä sen munaa. Joo. Munaa. Hänen vieressään oli muna. Siirrän seuraaville ääreen. Katsotaan tätä. Kuka ei jykevästä maatkalla. Kaikki niin. Vittu kun näkis joskus sellas. Amuna. Jykevä iso muna. Oho. Niinpä. Joo, eikö se riittää, kun kahtoo alas? Niin. Otko maha ees? Se on paha. Seuraava tänne 20 tekka. Bossi tulee aina midiin, että tulkaa haggaa. Juu, tuodaan pari hittiin. Jäiks meillä tossa yks muna ottaa? Ädi gruppi liikkuu nyt. Ei, se on tuo... Se... Jäi, mä otan sen myöhemmin. Nyt näihin kaikki, tää on se meidän pahin. Silloin kun mennään tonne päätyyn, niin vadinleemme ton tosta noin. Ui vittu. Liikuta Serla vaan jo, jos pystyt. Nyt ollaan meidän akusisessa mutkassa. Totta, nyt on hyvä mennä ohi. Joo, otettiin me kolme siitä. Saadaanko ravi ylös toi? Tossa on Darkness jalla nyt. Maata seinän taas. Otteks se ravi taas jotain agroa vai? Varmaan. Tuli liikki sit suoraan perään sen jälkeen, et kai mä ootan vaan sit tossa no, niin. Tääks on yhä rangetin potki. Oh, nyt me kuotiin. Joo, otetaan uusi kyrkys. Joku tavaa ei tässä mitään. Uusi kierros. Sitä nuke etsii Soulstone, niin saadaan vaan. Joo, älkää release. Älkää releaseatko. Joo, me leetaa sitten. Voiks... vittu, sori kun mä osaan puhua. Voiks lössipulperi tulla tos... Miten kaukana bossi on meistä tässä vaiheessa? No, liisa. Ainakin se 50 järviä aina. Joo, vittu. Toi on se meidän kulmakin. Mä en tiedä miksi nyt tuli, onks toi RNG vaan sitten, että... Mitä siis, tuleeko ne tulipallot vai siis sellainen? No kun siihen tulee niin järkyttävästi niitä tulipalloja, mutta kun sillä yhdellä pullilla, mikä me vedettiin 10-2 peräkkäin, niinku 10 pinnaan, niin noit ei tullut tolleen, kun tohon tulee joku vittu 5 tommosta laavaa. Se on varmaan joku RNG-homma, niin paljon niitä tulee, mihin ne tulee. Ai niin. Meni vähän, meni ohi. Mä kokeilen nyt tämän fightin Spirit Beastillä. Pysyisikö paremmin hengissä kuin vähän? Mulla tulee just noihin adeihin tota toi Metamorphos kanssa, niin... No, unohtaa pienemmän. Mä ootan tällä kertaa 3 sekuntia pitempään, niin kuin lähtee millään enempää. Mites muuten, onks teillä Depsil... Mitä, vetääks kaikki vähän omien cooldownien mukaan vai rotaatteks te cooldowneja tai... Ollu, toi päkki on ollu ainoa. Vähän heittele. Se on ärsyttävä, joo. Niin onks teillä sit vaan silleen, että siinä ei oo kellään cooldowneja sitten? Siihen ei voi käyttää ainakaan hyvää, mä pysty. Mut se, kun me tehdään ravinkaan niihin adeihin kyllä aika kovaa AOE, niin ei se, ei pitäis kyllä olla ongelma. Kiitos. Ja sit Jarppakin on, eikö se Jarppakin oo siinä? Joo. Mä en oo. Onko se vaan sit, kun siihen tulee sen liekki juttu, niin onko se vähän niinku se... Joo. Siis mä veikkaan, mitä jos me tehdään nyt vaan silleen, että kun ne vitu liekkipaskat tulee, me tiedetään, että ne adit tulee tähän, missä mä nyt oon. Mm. Niin vittu, tullaan suoraan tähän, otat agro, me otetaan vähän aikaa, agro, tuot tähän näin, sit otat nää adit ja liikutaan taas vähän tuonne päin. Tuleeko ne liekit aina niinku teidän alle, pystyykö ne peittää jotenkin vai jonnekin? No mä en tiedä, miten ne tulee, vittu, kun ne tulee... Ei munia paikoille. Suoraan meitä päin. Joo. Se saatana liekki suoraan selkään. Kun siinä liekissähän just pitää liikuttaa, kun jos se osuu niihin ääteen. Täällähän on paljon tämmöset tilaisin. Tässä punaisesta munista, että täällä on paljon tämmöset tilaa, missä ei lähelläkään yhtään semmoista, että... Nyt mä en muista ottaa tarpeeksi kaukana bossista. Vittu mä säikein. Mutta jos se on tässä, tässä esimerkiksi ne adit, tässä näin kuin punaiset. Tai siis... Ohi käärme buffi. Kiitos. Minkä kokoinen silloin? Aika massiivinen. Himo hevosen kulli. Tappuko suuhun? Vähän kyllä pullottaa tosi. Toin. Muuten pystyy liikkumaan. Tää on vähän pienempi. Ankkuri ja saattaa sitä pois.
Se lähtee kompatti kaatumaan. Ankkurilla oli muut ankkurit mielessä. Noniin, otetaan täysin. Alajärven ankkurit. Mä otan tuolta keskeltä tuon muna. Joo, mä otan tän seinän täältä. Oh, mä tein jotain väärin, koska sä oot pituusti sotkin. Värit 10 sekkaa. Ah, okei. Okay. Oh, lavalami. No. Juu. Onks sä kapu seinän vierestä? Oh. Jarrat täällä 5 sekkaa. Lähän vaan menemme. Saadaan tää tässä matkalla. Otaks sä pulta tuolta keskeltä tuon? No, kyllähän minä voisin ottaa. Ihan. Ota eka. No, niin tämän. Mä otan seuraan. Terveterit 20 sekkaa lyödään bossiin. Ai, nyt käytiin, nyt käytiin aika... Jep. Eikä käynyt. Siinä menee kivi vittu. No, oli liipasin sormella, mut ei vedetty. Käyttöön tehty, jatkuu vaan. Mä otan kauemman näistä kahdesta. Näittekö te miten hieno? Pallot. Ai vittu, se pää. Lähetään liikuttaa tosta niinku... Räjähtää. Just näin. Hirveesti paljon tulee damaa. Appakaa ne vittu pikkuarit vaan siitä, jos on mahdollista niinku... Eka. Noni. Sit vedä se kaljukeisari tänne vittu. Joo, mä vedän. Vittu, se arvaa akroita. Joo, mä laitan Darknessin tähän. Nyt on Darknessin näitteks paskoja. Okay. Tyh. Nyt meni hyvin. Nyt meni hienosti. Ei tullu akro. Nyt ei niitä tullu kaks vaan. Mitä helvetti? Me varmaan ollaan äärenkeellä. Äidin 15 tukkaa. Matkaskaa! Mä otan tätä Q-merkiltä. Ja jatkakaa. Jep, äidit 5 sekkaa. Muuten oli hyvä ajatus tolla speedi tolla. Mä otan tän mun vieras. Ota eka. Otaaks sä sen kapu mikä sun vieressä on? Joo. Nyt omat CD:t jos on jotain tosta noin. Adit tuli jo. Joku kerta mä vielä yllätin ja sanoin, mä otan sen toisen puolen, kun mä oon silleen. Nyt se oli ääntä nopeampi. Siinä on pari kertaa käynyt, sä oot tullut sinne vieressä, että sä oot liikkunut toiselle, niin se on vähän yllättänyt. Joudutaan nyt 20 sekkaa, lyödään tässä välissä bossia. Äärit 10. Keep it up. Jäädä eilen. No niin vittu, tässä oli taas lovi. Ties lovi. Pääsit sitä. Nyt tulee niitä tulia vissiin vähän enemmän kuin viimeksi. Jep. No näin jäi kivaa paikkaa. Pystytään olemaan tässä nurkaskaan. Jep. Noit ädelt pystyy sitten purkeen noin pois. Se hiilaa muuten. Varkaan. Nyt ollaan kuses. Liiku. Tässä on tää toinen merkattu jää. On tulla kaukaa. No tää on tää vasemmalla voi ottaa. Mä otan tän. Kerralla käytä jotain CD:t, näyttää sattuu. Oho! Oho, nyt käydään alhaalla! Nyt sattuu, nyt sattuu! Nyt käytiin jossain 5%. Äidit 18. Lyökää pomoa pari kertaa. Älkää viekö bossin alle. Joo, ei pyörä näköjään. Adit tulee. 10 sekkaan vielä. No. Sit ihan päin vittua noin munat. No, mut saadaan nää nyt tästä. Mun on pakko ottaa kolmas tää mä näin. Ota vaan. Sinne jää nyt yks muna sit enää. Mä otin eka. Mä voin ottaa mistä sen siitä. Ei tuu okay mitään. Selvä. Vaihanko mä jo viimeiselle ädille tunnet kaveriksi? Joo, tulee vikas. Ampri ei tuu senkaan, juu hyvä. No, nyt kaikki tepsit tänne näin ja toi hoitaa vaan. Saadaan jengi nopeeta. Targettaa lohikäärmettä.
Mä tulee tuplana nää taas. Ottakaa hetki jälkeen, joo hyvä. Yes, bossi. Hetikö kaikki on tuossa kylässä, että me lusti vai säästetäänkö? Odotetaan, no, odotetaan ekat liekit ja sen jälkeen vedetään. Joo. Sitten on lusteihin uudet damagepotin. Otin bossin. Pääsee meleetkin lyömään, kato sitten. Näitten tästä tulee heti perään sitten jäät. Jäitten jälkeen lusti. Muistakaa tupla liekki tulee. Voi dispellaa, muistakaa. Onneksi vaan vedetään boss. Lustilla vaan. Damagepotin. Viekää piimit vittuun. Älkää kriidiä kuitenkaan damagea. Tulee staffit heti perään. Sit tulee jäät kans tähän näin. Kattokaa. Kurkaa. Et pystyy läissyttämään. Hyvä, Ampri on vähän kaukana, saatiin sekin. Mä tulin. Mä sieltä tän tukkaan. Tuplat. Otin boss. Tulee staffit. Saaks lantikseen jotain? Mä oon täällä vähän kauempana, mulla on tuo salami. Kiitos. Salamia. Salamia pekkeronne. Tulee staffi, liekit ja staffit ja... Nyt tulee taas jäät. Ota bossi. Nää tulee samaan aikaan taas nyt. Kattokaa, dispellakkaa ne, kenellä esimerkiksi on ainakin nää staffit perässä. Jep. Kattokaa oma positio. Ei vittu. Ei vittu. Oho, se oli kyllä lähellä. Äsku tosiaan niin oikeesti kaikkia vaan fuu. Homma jatkuu. Niin on, homma ei vittu menis. Esku 13. Meillä on yksi patressi vielä. Oon säästäkää. Säästäkää, jos joku tärkeä kuolee. Tankkiin säästää sen vaikka. Tai hiili. Terran hiili. Tässä vaiheessa kuole. Ainakaan pitäis. Tässä tulee liekit heti perään. Haltti. Päällä, jes. Sen takia mä tällä vaatilla tuohon HP. Hiljaa. Joo. Nyt tulee jäät taas heti perään. Kattokaa positiivinen, meillä on nyt vähemmän depsejä, niin... Mä otan bossi. Kaikki stackkiin, hyvä. Hyvin menee. Kaikki omia, jos on vielä, niin käyttää. Ei oo enää mitään. Vieläkin. 3 miljoonaa. Lappi hyvin menee. Perlalle CD. Menee sitten kanssa. Ei kaasilla oo mitään omia. 2 miljoonaa enää. Joo. Joku ylös. Meillä on vieläkin se yksi balleressi. Nakkaa ankkuri. Ylös. Joku ylös vaan. Vittu loppuu. Joo, no, ei mitään. No, hyvin menee. Kuka on tärkeä ja vieläkään kuollut? Jaksaa. Hyvä! Helppo! Saanko maks... Oi vittu! Siellä olisi 4 settari oottamassa, mutta eihän se tuu kotia kuitenkaan. No tuleehan se kotiakko. No eihän se tuu, kyllähän se tietää. No tulee se kotiin, kun kaikki muut pistää passia siihen. Tarvitteks tänne shouldereen? Mikä biisi? Ei, mä en tarvi shouldereen. No mullakin on noin joo, mut mä voisin ottaa ne heroikkeen. Siis, puhutaaks nyt minkä klassin, kun tässä on... Shaman Priest Paladin. No, pidetään nyt ainakin jonkinnäköinen paussi sitten. Juu, pidetään paussi. Ainakin itte kannattaisi tolle Lanta Bulcherelle 4 settiä. Mites Saidu ja Lanta shoulderien kanssa? Eikö Saiturilla ole kaikki 4 settiä? Niin. Oo, se on vaan ite muppia. Mut saa, jos jollekin on 4 settiä. Lantalla on 4 settiä jo. Siis, ei, onks Lantalkin 4? Ei oo, kun sillä ei oo 4 settiä. Ah, okei, okay, no sitten noi on Lantalla. Mullakin noi shoulderit on vaan ite muppia. Mennäänkö ne Kasille sit, kun Kasille ei oo vieri shouldereen? Mä saisin siitä 4 setin, mutta...
Ota sit sä ne, kun mulla on noin normaalist noin shoulderit. Periaatteessa käsin ne tois paremmat. Mut se on tota, se on... Voidaan katsoa. Se on nyt tossa, kun Tatti ei oo avannut turpaansa, se on Tatille kans neljä setti, mutta... Se on pikaa pylleröä Tatti ainakin nyt niinku... Ollakkaapa joku ton Trinun nyt, niin mä tiiän, et saanko mä sen vaan vähän kun... Minä menen savukkeelle. Oikea siihen on rollannut, jotka rollaa siihen. Niin, katotaan sittenkö se kuka sen voittaa, että miten tehdään. Voi vittu. Ja miten mä... Jarpa näkyy, että taisi olla item level uppi vaan. Joo. Good shit. Meikällä on 363 Trinu. Kukas meistä nyt ottaa noin shoulderit? No lanta. Ei se, kenen halu... tulee jutellaan vielä jälkeenpäin. Mä en tarvitse kantelua sitä neljän settiä raidille. Rusin, oliks sulla nää HC:n? Mulla on jo neljä settiä, on taitaa olla HC:lta kaikki. Okei. Okay. Hyvä pyllerö. No meikä sit niidään on vaikka noin item level uppia pelkästään. Meiks mä sitten voiton kuseelle? Jos sä iten pelkästään... Mä olihan täällä toi kolma tohtori, mä haluan... Jos rollat nuketsi enemmän kuin 84, niin saat ne. Ei kuka puhkuu nyt? Mä vituttaa puhkuin. Annetaan kalmalle se setti. Oo, toi on varmaan joka hiilari on bissi tai trinketti. Sillä on ollu hyvä päivä. Jos se on bissi, niin sitten mä vietän mut vasta. Jos se sulla on mennyt läpi, niin voit sä niinku ittekin rollaa, jos ei se antanut sun rollaa mukaan. Niin, jos sä oot yli 84. Niin, jos ei sulla onnistunut rollia... Mulla on ollut Redditissä jotain postauksia kyllä. Melkein. Oh, lähellä. Kenuke. No niin. Ei otta summona, mut mä käyn tuota kaupungissa ostaa lisää noita flaskeja. No niin. Tota noin, teidän jäi selittämättä mulle parikin mekaniikkaa tossa. Mä katsoin. No mä kuolin lopussa taas. No meitä kuolee melkein kaikki kuulen lopuksi. Joo, viisa jää henkilö. Jäähomma, niin se, että sitä käkkää bossille, niin se sanottiin... Sanoisi, on uudet joka kerta, kun päästiin sinne. Häh? Se on joka... Mä päästiin monta kertaa sinne ja aina sanottiin, että jäät viedään sinne alle. Et saa AOE-dispelliä, jos on, tai niin. Missä viiton väliin se tuolla tavalla sanottiin? Silloin, kun sä oot ollut kuolleena. Makaamassa lattialla. No mä oon kattonut koko ajan silloin takuun ja kattonut, ei kukaan, siis silloin ei aikaisemminkaan, niin silloin porukka seisonut sieltä sinne. Lääks kattoo mun kahvoseen rasakettiin tänne? Mennään punaisella rakkausdrakella. No ihan sama, mä käyn ottaa kahvi. Mä käyn ryöksi. Kuinkas moni meistä on vetänyt ikinä pulleja tähän HC:lla? Mä siinä. Arnold. Ja mä oon... Tehnyt ollut tässä meidän kanssa, että... Eikä se nyt varmaan mitään hirveesti uutta. Sen kun sä liität kanssa mennään tonne koppaan. En mä sitä vielä selitä, mutta... No. Tää breikki on ohi. Eikö se ole lähes sama? Paitsi plussat ja miinukset, ettei saa juosta toistensa yli. Sieltä tulee yksi enemmän näin. Ja tuolla takana kaksi. Eli sit kun mennään sivuplatformeille kaksi pelaajaa, saa aina sellaisen pommin niiden ympärillä. Ne joutuu mennä pois siitä groupista, kun ne räjähtää ja... Totta. Sitten. Se Tempest Stormi, se pusku tuolla takaplatformilla, se puskee muuten ihan homona tällä kertaa. Verrattuna niinku normaaliin. Me tehdään niin, että ensimmäinen Tempesti me kaikki vedetään kuulee tuolla mun gatewaylla läpi itse siinä. Sitten me vedetään jotain... Varmaan Marokilla on jotain showtia tai meillä on jotain tällaista... Koska se satuuttaa oikeesti. No vittu, mä... Ja sit se, että nyt kaikki muuten ottaa vantusrune. Ai niin vittu, mullahan on vantusrune perkele tuolla. Löytyyks keltään ylimääräistä? Mä voin tuoda AHOsta, kun mä oon tässä kylässä. Tuo mullekin. Tuoppa sieltä. Kerro hinta, niin ilta maksaa. Okei. Okay. En tiedä, mitä nää maksaa. Oota. No, terve.
Parhaat on 1700 on kipaali. Jesus fucking. Ehkä me säästetään, se on vaan 50 versoa. Joo. Nää on, mitä nää on? Vittu. 450. 80 kekki kipaali. Ostan näitä parikymmentä tästä. Joo. Kasi, onks sulla mitään merkkiä sun päällä, kasi? Ei varmaan kato. Ei oo nyt. Jos meidän on merkkaa, niin merkkaa sen tota... Method Rides Toolsin kautta, sillä saa niitä permamerkkejä, niin ne ei lähde mihinkään mekaniikkoon. Eiku tää on vuonna aluksi tämmönen ensimmäisen pullien aikana. Niin Astra, en mä tiedä lössipulberi, onks se... On ei, mulla on noin shoulderit ja normaalit, niin menkää vaan tolle... Ah, sitten tolle, en mä tiedä, miten nukella. Meidän hiilerin kanssa kuitenkin. Mitä? Miten nukella sullakin oli shoulderit? Joo, normisolderit. Joo, mulla on normisolderit. Siellä saisi nelosen, mutta hansket on vissiin paljon. No tässä Rasaakin tiedän nyt sitten tosiaan, siis ne platformit. Mitä, saisiko kasiri nelosen tuosta? Joo, mutta se ei ole kovin iso raidille mitenkään hyödyllinen, niin mieluummin pässää sitten. Se on vaan 5% pärry. Se on aika mie raidille. Sieltä hanskat tarvii. Kovi mulle ja lanta. Hei, nyt kun on vielä tässä on aikaa hetki, niin ne takut vielä kerran. Otetaan sitä, kun kaikki on paikalla. Mä en oo vielä itse ainakaan ihan valmis vielä, että jos break timea vois pidentää vaikka 2 minuuttia, niin... Joo. Täytyy käy muuttamassa turtlebuffi täällä vitu Viking Swordissa. Menee hetki. Joo, ravi pitäisi toimia. Joo. Sitä varten mä sitä mietin tota drink zoomta. Oliko sulla se äsken tuossa päällä tapos? Joo, kato toi mun se... tota... Depsi, Stormtrooper-boomi. Kato kuinka paljon se teki. Tää tekee... Wormspoon. Se teki sulla 3.5%, eli melkein 900k. Mutta tota, sitä edellisellä pari pullia sitä ennen mä katsoin, kun mäkin käytiin sitä vielä, niin mä katsoin paljon raviksi teki, niin raviksilla oli melkein 2 miljoonaa sillä tehtynä, vittu. Se vissiin vei mun akron aina vaan, vittu. Ah, aina se oli se. Joo, toi olikin mulle se tukki toi, aika iso tukki toi. Joo, on mä mietin, hyvä, että meni oikeassa osoitteessa. Numerot, mitä se näyttää, mut sit oli se sit... Mä oon 3 minuuttia aiemmin heittänyt muille, kun mä ajatellut teikolla teemme. Mä joko pidän teidät meleet samassa groupissa, tai sit mä laitan teidät erikseen, ja mä... Jos mä pidän teidät samassa, mä joudun erikseen määrätä teidät eri platformeille, koska mä en voi laittaa toista täyteen meleetä ja toista täyteen rangea. Mut se kohtaako se niinku hiilereitä sitten, kun ne on vähän sekaisin siellä? No periaatteessa, eikö siinä hiileritkin vois laittaa sit siihen melee groupissa silleen ne, jotka voi tehdä alueen, niinku et... Eikö se periaatteessa helpota, kun kaikki on stäkkääntyneitä? Mut niillä on kato paljon isompi kliivi kuin meillä. Mitä luultavamme? Vittu, eikö te haluais pittaa enää? Ei. Siitä valitettiin, kun se oli mukaan liian toksista. Okei. Okay. Sä paitsi sä oot hyväksynyt uuden social contractin, että sä et saa olla toksinen ketään kohtaan. Okei. Niin ja kai te tiedätte, että te olette myynyt sielun ja peisiä. Me voidaan kyllä kokeilla tälleen näin. Ja sit katsotaan, miten ne damaget menee siellä sivuplatformeilla. Ampri. Nip. Samalla. Luuletko, että pystyt hiilaamaan niinku 25 tonnia enemmän HPS kuin aikaisemmin? Sä oot nyt tippunut tankkienkin alle hiilissä, niin... Tää on sit semmonen, missä sun oikeesti kuuluu hiilata noi sieli, ne on niinku ihan järkyttävää. Siis se on ihan järkyttävää, mutta siis mun pitää käyttää vaan kaikki cooldownit siinä kohtaa. Koska jos ei nyt pysty hiilaan, niin sitten me joudutaan etsimään korvaa. Joo, siis ei se haittaa mitään, koska siis niinku mä sanoin, että jos on jotakin, että ei vähene, niin sitten pitää vaihtaa. Koska mä en avulta sen rokuen just sen takia, koska mä en oo pelannut hiileriä ennen. Ja jos ei täällä onnistuu, niin mun on pakko vaihtaa klassi. Juu, ihan vaan. Koska, niin, ei niin, mitään niin. Personaalista. Joo, mut se ei siinä kato mitään ongelmaa, kun mä tiedän itekin sen, kun mä en oo pelannut hiilereä kuin kerran aikaisemmin mobissa. Ja se oli Mistweaveri. Joo.
Ja sitten kun mä pelaan Rokuen elämäni, niin jos mä otan Rokuen levutan, niin se ei mulla ei tule mitään ongelmia, että ollaan Tepsin. Voidaan kokeilla mun puolesta niin kuin pari pullia, jos se sitten on, joo. Niin sitten joudutaan katsomaan. Sitä Rokuenakin on kuitenkin 3-5-5 vai 3-5 plus ilveli, niin se ei ole kuitenkin kaukana, että se pystyy tulla. Mites se on se huominen, proketaaks me vai tehdäänkö me jotain alttiraide vai? Mä mietin just sitä, että jos olikin alttilla sille päässä. Mahdollisuuksia on monia, katsotaan miten tässä. Sehän varmaan pitää katsoa, että paljon me saadaan huomenna. Jos meillä on semmonen gruppi kasassa, jolla pystyy lähteen prokemaan, niin sitten varmaan proketaan. Ja jos tulee jopa tarpeeksi paljon ihmisiä, niin voidaan tehdä niin, otetaan pari bugia, lähdetään läpsyttelemään pari ensimmäistä. Mutta mä voin sen verran luvata, että sen mun rukuen kerraaminen on ollut. Koska siis mä oon pelannut 2004 vuodesta asti ja siis rukuen rukua ja mä en oo sillä paska. Tää on vaan uusi klassi ja en oo koskaan, siis tää on vaan outo pelata. Kyllähän noita niin. Kerraaminen onnistuu, ainoa ongelmahan se on se tieripala. Niin, mutta tällä on ja tällä on jo kolme. Tällä on jo kolme. Katsotaas nyt. Paljon täällä on ihmisillä, että mä oon ainoa, kenellä nyt on vantus päällä. Mä tuun jakaa niitä vantuksia heti, kun... Ah, sä et on vielä täällä. Okei. Okay. Tarviks muit summoni? Laittakaa vaan. 1, 2, 3. Paljon se oli? 80 kekipaa. Mä oon niitä 20. Oota. Anna mitä vittu? Mä annan sulle rahaa. Mikä tää vantushomma nyt on? Mulla on mennyt ihan ohi. Siis se on semmonen mikä toimii. Viikossa se antaa sun versatiliin siihen viikon ajan. Noni, ja sitten eiku jonoon. Niin, joo, se. Ootas, munkin täytyy heittää se. Hyvä kun muistutit. Kenen jonoa? Munaa. Oho. Voit sä antaa 20. Mä en heittänyt ku sen hopeen, kun ei mulla ollut niitä kultajuttuja. Mitä leipäjono? Tähänkö me mennään leipäjono? Piipupuoro. Eikö kukaan muutu leipäjono? Lintetraaleen. Ei etuilla siinä, hei. Ampri ei etuilla. No, mä olen jonon perällä, jos... Joo, jos se ei oo jonossa, niin ei mennä siihen väliin. Kiitos. Ai niin. Euro, hyvä. Kummona taas toi kalma kanssa. Kiitos. Tänne. Seuraava. Nuketsi on seuraavana. Noin. Tää on sitä ryhmähenkeä. Seuraava. Paljonko? Ei maksa mitään. Liidu on maksanut jo kaikki. Jep. Onko muita? Ei taas. No mitä piti maksaa? Ei tarvii maksaa. 30 tonni. Mutta ei voi laittaa. Ai niin joo. Lanta. Mitä vaihtaa toi Intervene pois siihen High Explosive Trap tilalle. Seuraava tarvitsee vielä vaatetusruneja. Tää tarvitsee selvästi. Siis mikä vittu se on? Sahaste. Niitä, ei kun Versalit. Versa, sori. Joo, viikon buffi, mikä voi vetää tota yhdelle bossille. Tarviiko vielä joku vanttusta? Mut sähän voit käyttää sitä siinä samassa nappulassa, mikä sulla oli siinä Intervenessä. Oliks jollain muka vielä sitä, tätä? Et sä tarvi sitä, kun se justiinsa sen tilalle menee. Niin et sä tarvi sitä, kato kun sen päälle vaan siihen. Ei sää, mulla on semmonen, mä tiedän näistä mun interruptikohta. Missä pitäis kaksi vetää pois. Niin sit sä saat yhdellä nappulla otettua ne molemmat pois. Jos mä oon oikein käsittää. Nuket siltä puuttuu vielä vantus. Noni, kaikki vaan. Hienoa. Hienoa. Tarvitseeko sä nyt selittää mitään ihmeellistä? Onko tässä mitään eroa? Normaalia. Onko tässä mitään uusia mekaniikkaa? On. Sanotaan tota noin niin, että kaikki on kuitenkin pelannut normaalin. Eli Phase 1, tää kun me ollaan täällä yläplatformilla. Meillä on ainoa differenssi verrattuna normaaliin on se, että kun tulee purket tai potkut, mitä ne volatilisparkit onkaan, niin ne potkaistaan kaksi kertaa. Aina kun sä potkasit sen ensimmäisen, niin sen
jälkeen siitä spawnaa toinen. Okei. Okay. Se on niinku tuplapotku. Tää, se on niinku ainoa difference normaaliin tää phase 1. Ja sit kun me päästään noihin intermission 1.5, niin ainoa erikoisuus on siinä, että molemmilla platformeilla kaksi henkilöä saa ympärillensä sellaisen pallon, periaatteessa pommi, niin menee vaan pois siitä groupista. Sitten kun se räjähtää, niin menee takaisin siihen, jos vaikka menee jangen, voi olla koko ajan kaukana. Ne, siis sielläkään ei ole mitään erilaista. Sitten me päästään sinne takaplatformille, niin siellä me tehdään semmonen, että ne Tempeststormit, ne pushbackkää ihan vitusti enemmän, tekee paljon enemmän damagea kuin normaalissa, niin me tehdään niin, että me laitetaan toi mun gateway tohon sinisen kohdalle sitten, kun näette tuon keskelle eteen, ja me vedetään ensimmäisen Tempeststormin läpi joka ikinen sillä gatewaylla, me skipataan se damage sillä. Mut sit vielä unohtu sanoa, että sit kun tulee Stormsurge siinä alussa, kun tulee ne plussat ja miinukset, me tehdään niin, että kaikki casterit tulee mahdollisimman niin kuin etupuolelle tuota bossia, vaikka uun muotoisesti. Ja meleet voi mennä sinne taakse, kunhan ollaan kaikki bossin ympärillä. Että me ei voida kaikki olla tuossa edessä, koska plussa ja, plussa ja miinus tekee damagea toisiinsa nyt tässä näin. Sanoppa uudestaan tuo. Niin siis kaikki tulee, kaikki ranget tulee periaatteessa noiden kahden oranssin väliin, mitkä on niinku tällä puolella. Mm. Ne ei mene mieluusti tonne taakse, koska plussa tulee tohon siniseen stackiin nyt. Me ei haluta, että casterit juoksee tuolta kilometrin päästä. Ja ne ei voi tehdä mitään damagea sit siihen sieltä. Ja melee voi olla tuolta takanakin, miten meneekään. Sitten tehdään niin, että miinus liikkuu ekana. Jos on vierekkäin jengiä, niin miinus liikkuu ekana bossin alle suoraan. Ja sitten heti, kun siitä on lähtenyt miinukset plussan vierestä sinne alle, niin plussat lähtee liikkeelle tonne sinisen markkia kohti. Ettei vaan oteta turhaa raididamagea. Tää on violetti. Violetti. Ja nyt sä katsoit väärään suuntaan. Tää on takana. Mut joo, ranget menee tohon noitte lähimpien oranssien väliin suunnilleen about. Melee voi mennä ihan saman minne tahansa ympäri tätä bossia. Niin mä laitan sen mun gatewayn siinä alussa. Se tulee heti sen ensimmäisen Stormsurgen jälkeen se gateway. Eli heti kun me saadaan ensimmäinen sieltä rikki, kaikki tulee tohon siniselle. Ja me skipataan sillä se ensimmäinen Tempeststormi. Mulla nyt ei oo sitä kiveä, mitä sä nyt mainitsit siitä. Ei muista. Tuossa sinisen kohdalla sitä, ettekä tuolla sitten punaisen kohdalla. Joo. Ja sitten niihin muihin, sit kun tulee ne myöhemmin, niin sitten kaikki menee siihen ihan täysin bossin alle, niin saa jotain... mitä... Warriorilla oli joku shoutti tai joku mikä lieneekään ja... Joo. On meillä kaikkea muuta, niin... Niitä pitäisi tulla 3 kappaletta. Ja se kolmas on sitten semmonen, missä me käytetään Hearthstoneit, koska... Siinä tulee semmonen, että... Volatile Sparkit plus Tempesti, ne tulee heti peräkana ja se tulee hittaamaan ihan perkuleesti. Sitten sen jälkeen kun päästään se läpi, se face, jos päästään nyt, niin tulee 2 sellaista isoa ädiä. Me tehdään niin, että group 1 ja 3 vaikka tappaa sen lähemmän, mikä spawnaa niin kuin tänne puolelle. Ja 2 ja 4 sen, mikä on siellä toisella puolella. Niiden pitää sitten kuolla about samaan aikaan, ja muuten se puffaa sitä toista 30% attack speediin, vai mitä se nyt oli, jotain tällaista. Mutta pitää kuolla about samaan aikaan. Ja sitten kun ne on kuollut, me päästään tänne takas mäiskimään tätä herrasmiestä. Ja ainoa difference täällä viimeisellä platformilla on semmonen, että joku random pelaaja saa sellaiseen pommin näköisen homman, semmonen iso magneetti sen ympärille. Sit kun se muutaman sekunnin päästä pamahtaa, niin joka ikinen pelaaja pullaantuu siihen magneettiin. Sitä magneettia ei ikinä viedä bossin melee-rangen ulkopuolelle, koska siitä tulee DPS-lossia. Ja me ei ikinä haluta, että pelaajia ei sitten pullata
Brettiin. Mä oon kerran nähnyt sellaisen tapauksen, kun ollaan vedetty magneetilla koko joukkueen Brettiin ja siihen on vaipattu. Nice. Mutta niinku, tossa oli about se kaikki eroavaisuudet normaali. Mä laitan noin grupit uudestaan vielä, että ne menee miten menee. Mä laitan tankkien mukaan, että toinen tankki on liila, toinen tankki on vihreä, niin ne menee sitten niille omille platformeille. Okei. Okay. Mä laitan noin grupit jotenkin vielä. Itse asiassa sitä omaa grupiin. Pelataanko mitenkään eri lailla niitä paskajettoja tässä alussa? Ei, me tehdään ne ihan täysin samalla okay, lailla. Hyvä, jep. Ei mitään muuta. Tässä ei ole mitään muuta eroa kuin se, että on ne tuplapotkut. Joo. Idiotti kysyy. Oliko sä purkella pois sen pallon kanssa? Joo, kyllä. Hyvä, yes. Samaa nyt voi spämmi purkeen niin, kaikkea. Niin, on meitä kolme näkee. Kuitenkin. Eikö ton naturalaisi? En mä en tiedä mitä se tekee. Dispellillä potku. Se on niin, all magic and poison. Purke tai potku. Kaikki se ei sanottaa. Siis niin joo, toi. Toteeks mä pitkin toi. Onks meillä vaan tästä pituutta? Puuttuu nyt kyllä jotain baareilta. Kaalia. Tämä on ollut shift kolmasessa. Kalja. Siellä kalja. Oliko se kalja? Kalja. Ei, sanoiko joku, että kalja? Jatki kysymys seuraava. No. Eli minä groupit meni. Se kerrottiin nytten, mutta... Ja. Ykkönen ja kolmonen vihreille, kakkonen ja neolonen pideut jäljellä violetille. Mut miksi Eerolla on vihreä markki? Ei lähin näköjään toisen. Se. Toisen päin. Eli toisen päin. Seuraat vaan. Groupin tankki. Katso palmiin. Eli ykkönen ja kolmonen liila ja kakkonen ja nelonen vihreä. Kyllä. Kyllä. Okei, okay, kiitos. Hyvä. Eiköhän me päästä koittamaan. Lähdetään testaamaan. Lähdetään koittamaan. Laittakaa kaikki buffit ja predicheckia ja pullia. Et kerta nyt progetaan, niin pitäisikö pullille vetää lusti? Joo. Testataan joo. Ei tarvi käyttää damagepotteja mun mielestä vielä tähän. Se tarvii kumminkin varmaan vähän fiilata, miten noi menee noi transitionit sun muut. Että... Eikö se lusti kertaa tulla sinne vikafeissi? Bulldozella puuttuu flask. Niin no, tiedän. Rusinalta puuttuu kaikki. Joo. Mä näen. I see everything with you, Saurani. Ankkuri, ampri. Niin me tehdään niin, että keskimmäinen räjähys tulee vähän eteenpäin tohon, niin melee pystyy paljon helpommin sitten lyömään bossia. Joo. Silloin. Ja me tehdään Te menette dippaamaan siihen pommiin tai siihen jarruun. Just ennen kuin tulee se wing buffet, niin te ette niin kuin me yhtään taaksepäin. Ja just ennen kuin se kästi menee loppuun, niin te menette siihen. Yritätkö sä sanoa, että tässä pitäisi niin kuin oikeasti pelata? Ei, no. Ei, hän ei yritä sanoa sitä. Okei. Okay. Okay. Tämä nyt eka. Ampri ja ankkuri flaskit puuttuu. Ei mulla oo flaski. Ei ku ei oo, kun se loppu. Katos vaan. Ampri flaski. Ei oo flaskeja. Mitä flaskeja sä tarvitset? Se on joku elementaal. Mikä se on? Mitä healerit käyttää? Stamina. Flaski. Elementaal keijase. Mulla on jotain elementaal keijasia täällä. Mulla on tommonen paska intti flaski. Tai vähän vitun parin. Se on hyvä. Mä oon valmis jo. Joo. Se vaan näyttänä. Mä pystyn painamaan pulle. Mitä et pysty painamaan? Käännäselät. Pulle. Aha, toi on vissi ihan jos mulla toi... Uusi yritys. Nyt se on korjattu. Okei, okay. En mä tiedä tää Metal Ride Tools mukaan, nyt mulla on ihan vitusta. Noni.
Sit ei haluta nähdä ensimmäisenkään ihmisen sitten kuolla Brettiin. Entä lentää alas? Täällä bongo. Bretti. Nokki, kattokaa. Tippi viime hetki. Hienosti tipattu. Pääsikö tuota pois yrittää sitä tippu? Tulee uudet pommit. Viekää ne sivummais vähän kauemmas. Tää on vähän pui. Retti. Retin jälkeen 3 sekkaa knockbacki. Mitenkää valmiiks. Sitten tippi. Ja takasi. Tulee pommit. Ne muistakaa, tää on nyt tupla. Ah. Vittu, Serla mais. Vittu, piippukusi, mä purkesin jonkun muun jätkän vittu. Mulla sitten Ring of Peace, niin jos joku joltakin jää, niin kertokaa vähän suuntaan, niin mä luottaa pois. No, nyt ihan vaan siis pakko sanoa tämä, että nyt oli HP:ssä kerkes olla tossa jo 40K, ainakin oli Twitterin mukaan. Ei sillä ole mitään väliä tässä. No äsken... 2 sekuntia elossa. Se, että mä haluan sanoa. Alusta. Niin, jos nyt onkaan markit jonnekin aivan niinku helvettiin, kun tossa mökeen. Mut siis tosiaan mä kyllä ymmärrän nyt tossa nyt ainakin... Kun mä oon kattonut sitä, jos mä mytinkin ja kattonut niitä takuja vitusti, niin ei, niinku, tässä ei voi olla niin paha teitä kuin... Joo, tämä ei ole kuitenkaan mytinkin. Niin. Tossa vaan tuli tupla pallo. Olutta pulli, sillähän se menee, että ruot vaan naamaa ja... Pitäisikö meidän olla pulldu kumminkin se meidän certified... kokki. Ei tuu vahinkoja. Ei sillä mitään väliä, mutta siis... Mikä kokki? Raviiksi ja Serla laittaa. Ai, sano mä katsoin mä, sori. Dikkaaks jäpä kokista? Mä bangkokkaan. Vittu, mä näen, että siellä on 2 fiistiä, niin vittu meikä ottaa iloisesti täällä Fortuna kookia. Ai saatana. Apina nussi mun vede. Aha, nussi sun vettä. Varmaan oli hyvä makusta. En tiedä, saaks se nyt nautin kun vettä nussi. On ready. Joo, nyt on ready. Mä laitan pulliin. Mä oon painanut pulliin joku 5 sekuntia sitten. Tää ei vaan toi. Ei näköjään mullakaan. Onks mun vetu oikea? On kaikilla noin. Markkeli, vähän myöhä. Tulee vähän. Mennään tuolla jälkimmäisellä. Jälkimmäisellä. Aha, näin. Mä oon vittu ymmärtänyt aivan väärin, mitä jälkimmäinen tarkoittaa. En siis ollut minä, joka pullas. Meikä fire elementaali naukautti sen vittu tuolta. Ihan sama. Pommit. Pommien jälkeen tulee Pretti. Päistäkää Pretti. Hiljailu sille. Ais. Tulee knokki. Hiästi mä otan siis, mä voin pippaa jo. Siihen taas just ennen kuin toi laukee. Tippi. Oho. Ei vittu osti. 4 sekkaa pommit. Eikö niin, pommit eikä itse? Joo, mä äsken siis pullit. Mä voin pommi. Kuoli. Mun meni omas päässä sekasin. Sä etit sen liian lähelle tuota toista. No. Missä siellä kuolit? Miten niin liian lähelle toista? Ei, kun no, sillä on damage koko raidi, mitä lähempää saat, vaikka sä tois ympyrässälle tekee. Mut siis toi toinen on yhtä lähellä tai lähempänä. Ja vipe. Ai mikä tässä toneella on? Noin, saa mennä mun puolesta vaikka vittuun, kunhan ei tuu tohon meidän lähelle. Joo, mut siis... Niinku tois tonella oleva oli lähempi. En mä jättäny noin lähellä. Niin, siis toi on tarkoitus, toi keskimmäinen on nimenomaan tossa lähellä. Niin muut on... Okei, no niin hyvä tietää tässä vaiheessa. No niin hyvä tietää. Sekin kerrottiin siinä jo alussa. No siis se, että ne vie vittuun. Se kerrottiin siihen. No mä vein sen vittuun, mut se, että se toinen saa jäädä lähellä. Oli uutta pullia vaan.
Muitako vaikka, että se toi DBM tai mikä, se ei ole aina noita markkeja niinku pelaajien päälle, tai se niinku sanoo aina jonkun, jokin sanoina tähden. Niin siinä on, mitä siinä... tähden, niin vee se vaikka tähän tähdelle, niin... Mä heitän... Se voi, mut se voi olla niin, että jengi on niinku... Joku voi olla vaikka kenellä tähti, niin se on tuolla lähempänä liilaa, niin se on ihan turha siinä, niin, no siinä kohdassa. Ne mut ihan miten vaan. Kyllä mä mut veikkaan, että jokainen osaa kahtoa se. Joo. Niin et eka jättää sen tähän ja muut vie sit näihin reunoihin. Niin siis se oikeesti tuonne markkerille, se ei tee niin paljon damaakea, jos se on full HP, että sä kuulisit siihen, jos sä oot tuolla hevon perseessä. Niinkö oikeesti hevon perseessä? Sen verran vaan, että jos se muuhun tulee, niin mä tuon sen johonkin, tähän oli merkki mulla mikä hyvänsä, mut mä ilmoitan siitä sitten, kun mä hakkaan bossiin tuolla takakulmassa, niin mä en jouda tonne keskelle. Sä voit mennä vaikka kävelet bossin taakse kuule sille. Mun puolesta. Ai minä vai? Niin. No niin. Siis tuon... siinä on tietenkin kovempi range justiin se meihin nähdä. Siis sen plättiksen vaan, voiko me viedä sen tonne taakse joo, vai yhä? Joo, voi viedä sen bossin taakse. Okei, okay, no niin, ainoa paha siinä on se, että voi jaksua hiilaa sit siellä. Niin, se on ihan susta kiinni. Niin pystyn mä, no mä säästän, joo, katotaan. Niin kunhan saadaan yksi tähän eteen, niin ei sillä kai mulla niin. Tähän. Ja selviät sitten itse siellä. Juu, ei, sori, mä käsitin vähän väärin itse tuon. En. Koska sittenhän se on mulle hyvä. Vie kauemmas vähän ravivia. Aha. 5 henkäsi. Hyvin peitetty. Se oli hyvä peitti. Tulee knokki seuraavaksi. Tipatkaa nyt. Pommit. Pretti 3 sekkaa. Sen jälkeen tulee knokkia taas. Ja oli liian lähellä sit sä suut. Tää ravi ylös tän jälkeen. Valmiiks tohon. Vittu mä niin kuin ampelee. Mä katon, että mä olin siinä kohdalla. Kattokaa potkut. Muistakaa tulee useampi. No. Mun tuli vaan yks pompi. Siellä vielä yks heijä. No. Ai se... Heijä. Se levisikö sitä yks vai? Mä kuolin. Meni liian kauas. Hypäkää alas. Mä en voi tehdä tolle tokalle mitään. Mulla ei oo mitään. Valenteesta pitää nappaa kaks, et siin täytyy kärsii sit Depsin puolesta. Tyydeis tunnit tai joku. Niin. Siihen käy niinku knockbackikin ja kaikki tällaset. Niin siihen toimii. Ja jäätrapit ja vastaavat niinku. Meet vaikka raviiksen viereen, sulle vaikka potkut. Ehkä mä saan tuolta yhden, mutta... Mä pystyn katon Ring of Peacelle ottaa niin, puolta. Sä voit mennä vaikka raviiksen viereen seisomaan. Mut otti meidän kaa tohon bossin niinku tästä edestä katsottuna tohon vasemmalle puolella mulla on Ramin kaa siinä. Siinä mä oon koko ajan ollukin. Okay, ja okay, mä okay. Pihan teidän vitun vieressä, niin ei ollu. No mä aloin. Viippu vähän vittuili. Mä oon niin pieni, niin ei näy. Mä heitän ainakin itse tohon ton tommosen AOE-kilven, mikä tota Silence saa 5 targettia. Ja mä sain äsken tossa 5 noita orbea tuhottua. 5 kertaa heitettyä, 4 kertaa purkea ja 1 potku. 4 kertaa purkea? Eiks purke sit purkeinen? Ei, purke on ihan spämmi, se on niin. Ei jumalaa. Hero klassi. Nope klassi. Nervpiis. No voisin ehkä ottaa tuota saada stuninkin jotenkin itselläni. Katotaan nyt ensin. Toi ei ollu kyllä ihan paras idea olla noin kaukana, mä menin meinaa ihan vitun kauas. Ne, onks sillä mitään väliä, jos sä vaan tiputat sen tohon siiven alle niinku? Tekeekö se? Kuhan mä vaan muuta. Mut sehän kun me ollaan tossa, niin eikö se oo periaatteessa siinä vaiheessa sama, että se olisi täällä takana, kun eikö se range about sama siinä vaiheessa? Vähän pienempi.
ihan vähän. Ei ollut edes pull-timeria vielä. Joo, niin. Battle shotti, mitään kirjoittaa. Mikään ei vittu toimittaa. Mä voin laittaa, noita. Mä laitan pull-timeri. Mä laitoin jo 5 sekuntia. Aha. Ei toimi kyllä mullakaan. Ei siis näy. Nyt sieltä lähtee miljoona pull-timeria. Mennään sillä viimeisellä. Just. Mulla ei näy mitään. No ei näy vielä. Tiedetään, mikä on se viimeinen. Mitä helvettiä, tää on ihan kujalla. Pitääks tässä käy sitä peliä? Niin, jos mä laitan vaita pull 10. Ei. Älä nyt laita. Oha vaan, tuolta sivusta huuja. Lähtikö muille? Täältä saattaa tulla sit useampi. Nyt tää viimeinen. Ei vittu, ei jakalla. Mä laitoin 2 noita. Mä en tiiä nyt, mä en mestäkö muuta mennä. Ei. 8, 7, vittu. Mennä tällä. Joo, 3, 2, 1, go. Vittu, mikä peli vittu. Se oli vittu siistiä. Siellä on jotkut servut vähän tukossa vissiin detailsissa, niinku DBMllä. Varka pretti. Ei pyöri sinne. Mitä noi siivet on kyllä äkyttävät, kun tulee niitten alt ei näe mitään. Knockbackia. Dippautukaa nyt. Jes, pommit 5 sekkaa. Pretti. Joku järkeen tulee knokki, kattokaa. Valmiiks paikat. Pushbacki. Divatkaa nyt. Palkit heti perään. Nyt kattokaa ne potkut. No niin, Marokki tuu tänne missä paikalla. Mä oon täällä. Joo, voi. Tässä on yksi ihan hyvä. Serva kuolee. Aika on sivutu. Tulee knokki. Tämä on takaa toi. Tippaakkaa. Tapos. Tippuu! Eri. Tuo toiset tuotas parkit ne. Purkeja. Pushbacki tulee saman tien. Vittu, mä annan siellä. Mä olin siinä. Näinkö? Jep, sparkit pitää saada lähemmäs tohon keskelle, niin... Meillä on ollut yleensä sellainen, että me ei olla saa... Tai hyvä nyrkkisääntö oli ennen kuin täytettiin pukeen kanssa, niin... Tää pitää saada feissaantumaan ennen toisia sparkkeja. Joo. Missä se oli feissas? Oliko se 60 vai? 65. 65, okei. Ei me kovin kaukana. Painetaan se feissaamaan. Ei se ollut... Mehän on... Tyyliin 5. Joo, no otas pipe. Tässä nyt lähti. Mä yritin saada sitä feissaata, kun mä ajattelin, että me voitetaan tehdä. Ai feissa. No me selvittiin nyt niistä sparkeista. Intermission. Mä lähden menee. Mä en tiedä, kuoliks me siinä, kun saa sen... Tankki meidän kanavan jälkeen kerran naamaa, niin... Mä saan niin electrified jaws. Kuoliks me suoraan siihen? No en tiedä. Aika vähän on tehnyt kyllä Electrified Jaws, jos on tehnyt sun 26 tonnia damagea. Ei, se tuli aikaisemmin. Niin se pääsi myös lyömään melekeen. Tää on kuollut siihen. Joo, pääs lyömään melekeen. Toi on ihan vitun paperiklassi. Jep. Siis, kelatkaa tätä, jos kaikki olisi vaan DH, niin ei tarvitsisi edes välittää noista tuulista ollenkaan. Niinpä. Tai siis DK. Tai jos kaikki no, DK tai DH. Tai jos kaikki tankit olis varjoreita, niin... Tai koko instanssissa, ei tarvitsisi ylittää puoleja mekaniikoista. Mä muistan joskus
joskus tota, olikohan se Votlikki aikaa, kun vedettiin joku 20 druidin raidi, se oli aika hauskaa. Voidaan ottaa vielä pari pullia, mutta tää lähtee tos 20 vuotta menemään. Joo. Tää lähtee okay. Vähän aikaisemmin. Joo. Oh. Mulla on sama. No eihän tässä kerkeä ottaa sit kun yhden kun me tapetaan. Niin. Pulli tapetaan tää ja lähetään kotiin. No nyt ainakin reikki toimii ekalla painaa. Kato, tulee hirviä himo lähteä mytikille sen jälkeen. Roketaan huomenna sitten lisää. Huomenna katoo uusilla silmillä taas. Mä painan nyt pulltimerin taas, mutta... Aha, no odotellaan sitä sitten. Odotellaan yhtä pulltimeria. Miks te ette käyttä Vovi oma? Vai eikö saa kirjoittaa? Ei se, se on vaan painaa nappulaa, että pull. Niin, se tulee DPM-pankkaalta. No siis sen pitäis olla makro ihan suoraan, mutta se ei nyt jostain... No nyt tällä mennään. Tällä mennään. Kenehän tää oli? On mun. Sillä on mitään merkitystä, tällä mennään. Juu. Sekä pommit. Pommien jälkeen tulee Bretti. Ei saatana, mikä toi on? Bretti. Se vissiin oli se. Sitten tulee Hurricane's knockback. Katsokaa paikka. Hurricane Wings ja kuusi tota... Maku tota... Kanansiipi. Tulee pommit. Se tuli Revu Aaltosen syntymäpäivän kunniaksi. No aivan. Viekää pommit vittuun. Yks tonne taakse, nyt ja yks käydä takana. Sit tulee kaasepäkkiä. No, no otohan tässä. Velkoa Pretti. Sen jälkeen knockback. Homma jatkuu samalla, ei mitään. Tippatkaa nyt. Tipataan siipi. Ui vittu näitä vittu. Sitten mennään perusasemiin, että saadaan sitten potkuja. Tuen meinannu kuolle. Laitoin shoutin päällä. Tossa vähän kipu. Ei, no, mä olin kävelemässä sinne, no. Nyt on lähempänä se täällä sivulla. Toisella puolella. Tää on pyöreä huone, mikä ei oo sivulla. Kolo on muu lopu. Oho. Knockbacki, kattokaa. Tipatkaa. Ei vittu, onneksi täällä oli tää toinen latai. Serla kuoli. Miten sä kuole? En tii. Totuttaa niin saatanasti. Ei ole mitikettipäin. Nyt tulee toisesta parkit ihan just. Jaahan mä kuolin uudesta. Niin, säännykki. Pushbackia lisää. Kato, nyt paskat kuoli väkilöpi alas. Kato. Noin vaan. Reunalla liikaa damaa ketusta. Ekaa kerta, jumalautta. Sinne taas alas, niin saadaan yksi pulli vielä tossa ennen kuin pitää lähteä. Mennään rakkauden värillä kaikki, oi, niin sitten mennään alas. Oi, älä puhu tollottiin. Me tehdään sitten viimeiseen potionit nassuun. Katsotaan, jos päästään vaikka feissaamaan toi. No kokeillaan. Paljonko siellä yks tulee meleen? Voisi melkein kattoo jonkun Rasaket Heroit läpivedon, et näkee kaikki feissit kerran. Joo, vois sitä itsekin vähän kattella lisää kyllä, mutta... Pitäisikö meidän pitäis semmonen elokuva-ilta, että tuota... Piipu laittaa omalta näytöltä näkymään ja sitten tuota
laittaa meille Discordin live-streamia ja keskustella siinä samalla. Joo, mä oon alatti täällä heiluttelemaan prinssinakkiin samalla. Ei me haluta kahtoa sitä, kun sä katot sitä, mä haluan kahtoa sitä tietysti. On pultaimeja vaan. Mä oon painunut se jo kerran päin. Ole huomioon. No en minä tiedä. No niin. Paljon oli. 3, 2, 1. Nyt laittakaa ne potut, katsotaan saadaanko feissaamaan. Siis, Herlo painat. On aina. Juu. Huudaani päälle, kun tanttan, niin. On. Pitäis olla ihmeellisyys. Joo, se vaan tippuu jossain kohtaa, emme unohda päivi. Petti. Niin lähelläkään. Knockbacki, kattokaa. Ei me lennetään tuon. Tipatkaa. Kohta tulee uudet pommit. Löys sille hiilää, kun mä tuun täältä vittu. Retki, varoka. Ui! Onnistu lensi just. Jälkeen tulee knockbackia, kattokaa. Tipatkaa. Pääs parket taas perään. Jes, urket. Tää nyt menee tänne ennenkin. Ei tuolta mennä. Jäi kaukana se. Jep. Oho. Sä voit... Kattokaa. No. Taakkenne. Mitä ruori? Jos se tulee tänne kauas, niin se on mahdollista tehdä niin, että se bossin pullaa kans tähän tänne päin. Tervolle. Vittu meikään kyllä. Ups. Porkattava meitsin varru tänne. Jep. Ah, mä kuolin johonkin. Kolme proks. Mä kuolin siihen. 2,5. Joo, mulkin lähti tosta kurjantista. Se lähti kokonaan. Solo se. Pelkkä. Oliks se siinä? Joo. Joo, se hyvä runi oli. Hyvä runi. Se oli hyvä. Kiitos raidista. Saatiin juuri, se oli hyvä. Pippu! No! Joko mennä? Mennä vaan! Hei. Katseriatsi avaimiin. Kuka jaksaa lähteä... Voitko sä lähteä mun kanssa tähän rotua kerralla jossakin? Ensin käydä omat avainet vetämässä, että saa tuonne pommi. Joo, sen mä käyn kaupassa. Ilmaittaa, mä käyn kaupassa ja kaikki. Siis, se ei oo kyllä tän illan juttu, se sun... Isoi Gord of tai muit isoja avaimia. Se sun rokuin kääräminen ei oo tän illan juttu kyllä. No siis ei nyt kokonaan, mut siis käyvä vettää mytyy nolla ja... Tai jotakin ja... Mulla ois Halsan Valor 15, jos joku haluaa. Ei halu. Mä voin. Ja voi, mä tulla Evokerilla siis hiilaamaan isompia niitä mytyjä. 15-20 sitten on kaikki mulle. Kyllä niitä mytyjä on helppo hiilata. Vaan se helpompi kato rasakin sieltä. Ajo. Äppärvyn on vittu sieltä groupista. No 3.